Täällä Helsingin Alppilassa kristillisdemokraatit seuraavat vaalien tuloslaskentaa. Ei suuria voitonjuhlia, mutta ei kovin suuria pettymyksiäkään. Miltä tässä vaiheessa ennakkoäänet ovat tulleet? Miltä vaikuttaa kristillisdemokraattien tilanne? No kyllähän se perinteinen sana tässä vaiheessa on torjuntavoitto, koska tämä perussuomalaisten kannatuksen nousu oli tiedossa ja se tarkoittaa, että se on syönyt kaikilta jonkin verran. Meiltä näköjään 0,4 tässä vaiheessa tilanne, eli täytyy olla tyytyväinen tähän, koska meidän ehdokasmäärä oli hyvä ja meidän kampanja oli erittäin hyvä ja puheenjohtaja loppusuoralla Petras koko ajan, niin siihen nähden täytyy olla erittäin tyytyväinen. Miltä tuntuu näyttää, että pääsette ensimmäistä kertaa kunnanvaltuutetuksi? No kyllä se tietysti miellyttävältä tuntuu, hyvältä tuntuu ja tuntuu, että on annettavaakin tällä puolueella nyt tässä tosi tärkeässä kuntatilanteessa. Mitä se annettavaa on? No meillähän on mottona, että arvoistasi politiikkaa ja meillä on ihmisarvo ja siihen liittyvät asiat hyvin tärkeitä. Tulos on vähän silleen niin kuin vielä varovaisen optimistisen sanottuna niin kuin ihan hyvä. Ette kovin tyytyväiseltä vaikuta? No ei, kyllä mä henkilökohtaisesti odotin semmoista nelosella alkavaa tulosta niin kuin koko puolueen kannatuksessa. Itellä näyttää tässä vaiheessa, että läpi oltaisiin menossa tuolla Kauhavalla, mutta tietysti harmittaa puolueen oma kannatus. Miltä näyttää tuloslaskenta tällä hetkellä? No tuossa, mitä nyt katsottiin ennakkoäänessä, niin 22. Miltä tuntuu? No ihan hyvältä. Ihan hyvältä tuntuu. Että... Oletko ensimmäistä kertaa ehdolla? Olen ensimmäistä kertaa. Millaista on ollut tehdä vaalityötä? No sanotaanko näin, että hyvin ihmisläheisesti. Että en hirveän paljon ole tehnyt, mutta ihan omana itsenäni sitten. Ja siirrytään toisen hallituspuolueen vihreiden pariin ja kuunnellaan, miten puolueen puheenjohtaja Ville Niinistö on kommentoinut tätä tulosta omille kannattajilleen. Vihreät ystävät, mä tulin tässä vaiheessa sanomaan pari välisanaa, koska toi pylväs nousee ja nousee niin paljon, että juhlitaan lopullista tulosta vasta joskus tunnin päästä. Mutta tässä vaiheessa voin sanoa kaikille, että tämä vaalitulos näyttää erittäin hyvältä. Me ollaan tehty huikea nousu viime eduskuntavaalien tuloksesta ja ollaan kaikki iloisia siitä. Näyttää siltä, että tuo ennusteluku nousee vielä tuosta 8,4, mutta muutama asia on selvä jo. Me ollaan Helsingissä toisiksi suurin puolue. Meillä on iso mahdollisuus olla Espoossa toisiksi suurin puolue. Kalajoella Hanna Halmeenpää on kerännyt melkein 300 ääntä. Seuraavaksi eniten kunnassa ääniä saanut oli kerännyt 90 ääntä. Pelkosenniemellä vihreät on saanut melkein 12% äänistä. Elikkä, kun pöly rauhoittuu, me katsotaan näitä lukuja vähän tarkemmin, niin me ollaan edetty eri puolilla maata. Meillä on valtuutettuja yhä useammassa kunnassa. Meillä on yhä suurempi mandaatti tehdä vihreää politiikkaa kunnissa. Näin Ville Niinistö, ja hän vertasi tuota tulosta viime eduskuntavaalien tulokseen, joka oli tuommoinen reilut 7%. Pidetään mielessä kuitenkin, että viime kuntavaaleihin pudotusta on tuo puolisen prosenttiyksikköä. Vaalipiirin ääntenlaskenta on valmistunut Etelä-Savossa. Lähdetään käymään siellä Mikkelissä ja kuulostellaan, mitkä ovat Mikkelin ja koko Etelä-Savon tunnelmat. Hyvää iltaa sinne Mikkeliin. No hyvää iltaa. Täällä Ahti Koskinen on yrittänyt seurata silmä ja korva tarkkana tuloksia, ja hallituspuolueet kärsivät selvän tappio Etelä-Savossa ja perussuomalaiset oli yhtä selvä voittaja. Historiallisesti suuri muutos oli se, että keskusta kiri suurimmaksi puolueeksi kaikissa vaalipiirin kunnissa ja puolue nappasi pienestä äänimäärän vähenemisestä huolimatta ykköspaikan myös kaupungeissa. Näin siis Mikkelissä, Savonlinnassa ja Pieksämäelläkin. Historia teki myös perussuomalaiset, sillä puolueella on nyt vähintään yksi valtuutettu jokaisessa kunnassa. Perussuomalaiset kasvatti osuutta 8% ja on
neljänneksi suurin puolue 45 valtuutetulla. Tosin viime vaalissa puolueilla ei ollut edes ehdokkaita kaikissa kunnissa, eli tämä selittää menestystä. Suurin häviäjä Etelä-Savossa on SDP, miinusta 4% Vaalin tulosten vertaaminen 4 vuoden takaisin on Etelä-Savossa kuitenkin sikäli hankalaa, että maakunnassa toteutuu vuodenvaihteessa 2 kunnan liitosta. Punkaharju ja Kerimäki yhdistyvät Savonlinnaa sekä Ristiina ja Suomenniemi Mikkelin. Näissä kolmikoissa äänestettiin yhtä ja samaa kaupunginvaltuustoa. Pikkukunnissa tietysti jännitettiin oman alueen ehdokkaiden läpimenoa ja laskujeni mukaan Mikkelissä tulikin valituksi suht mukavasti ristiinalaisia ja suomenniemeläisiä yhteensä 7. Niin Ahti, siitä Mikkelistä, Mikkelin kuntaliitoksesta tarkemmin tosiaan tuo kuntaliitos, jonka mainitsitkin, niin se aiheuttaa sen, että siellä Mikkelissä valtuusto pienenee jopa 44 paikkaa, tietenkin huolettaa syrjäseutuja. Miten se näkyy Mikkelin valtuuston kokoonpanossa tämä tulos? Siinähän tapahtuu niin, että Mikkelissä keskusta nousi myös selvästi, mutta suurimmaksi puolueeksi 16 paikalla ja demarit jäi kakkoseksi ja kokoomus kolmanneksi. Ja, mutta tämä valtuuston paikkalukuhan, tämä suuri vähennyshän tarkoittaa sitä, että siihen oli laskettu Ristiinan ja Suomenniemen ja Mikkelin vanhat valtuustot yhteensä. Ja nyt tietenkin väkiluvun perusteella sitten tuo uusi valtuusto muodostetaan, eli se ei ole tuo todellinen tuo vähennys siinä mielessä. Eli paikkaluku valtuustossa pysyy ennallaan käytännössä, koska täällä oli aiempien kuntaliitosten takia niin sanottu siirtymävaltuusto, joka oli hieman isompi kuin väestömäärän perusteella määritelty valtuusto. Ja näin kävi muuten monessa muussakin kunnassa Etelä-Savossa, että väkimäärän vähenemisen takia valtuuston koko pieneni ja Pieksämäellä valtuusto supistui aiemman kuntaliitoksen siirtymävaltuuston jäljiltä. Eli vaalipiirissä valtuutettujen määrä väheni runsaalla 100. Ja tosiaan näissä pikkukunnissa jännitettiin nyt, siis näissä liitoskunnissa, oman alueen ehdokkaiden läpimenoa. Ja Kerimältä ja Punkaharjultakin meni 1,5 ehdokasta Savonlinnan uuteen valtuustoon ja Mikkelissä siis 7 ristiinalaista ja suomenniemeläistä. Ja jos halutaan jotain mielenkiintoisia tietoja Etelä-Savosta, niin täällä muutama vanha politiikan konkari palasi kunnallispolitiikkaan, esimerkiksi entinen kokoomuksen kansanedustaja ja maaherra Mauri Miettinen Ristiinasta Mikkelin valtuustoon ja demarien entinen kansanedustaja Raimo Mähönen Pieksämäeltä sekä keskustan Pekka Nousiainen kansanedustaja entinen Punkaharjulta. Onnittelut heille menestyksestä. Ahti, kiitoksia sinne Etelä-Savoon ja Mikkeliin. Me jatkamme sieltä hieman pohjoisemmaksi Pohjois-Savon puolelle Kuopioon, missä toimittajamme Keijo Salokangas on seurannut ääntenlaskentaa ja sielläkin tulos on valmistunut. Keijo. Hyvää iltaa Kuopiosta ja Pohjois-Savosta. Tosiaan 100% äänistä täällä on laskettu ja Pohjois-Savossa keskusta piti ykköspaikkansa näissä kuntavaaleissa. Keräsi 30,8% äänestä. Siinä on pientä laskua kuntavaaleihin 2008, mutta ehkä merkittävämpää on se, että eduskuntavaaleihin 2011 niin on noin 5,5% nousua. Eli keskustan notkahdus täällä kääntyi sitten nousuun. Toisena oli SDP 18% kannatuksella ja kolmantena kokoomus 17%. Ja vaalien voittaja täällä on perussuomalaiset, joka keräsi 13,9%, kun edellisissä kuntavaaleissa tuo kannatus oli 5,7%. Tuo vajaa 14% perussuomalaisille on lähestulkoon se luku, jota he täällä itse odottivat. Odotukset tosin olivat noin 15% tuntumassa, eli ihan siihen, mitä olisi haluttu, he eivät ihan päässeet. Ja perussuomalaiset sai lisäpaikkoja liki kaikissa kunnissa ja esimerkiksi Kuopiossa maakuntakeskuksessa perussuomalaiset kolminkertaisesti paikkamäärässä 9 valtuutettua ja keräsi liki 15% kannatuksen. Entä Keijo, tuo Kuopion tilanne, miltä se tarkalleen näyttää? Tässä näemmekin tuloksia ruudussa. Kuopion tilanne on sellainen, että täällä käytiin erittäin tiukka kisa kokoomuksen ja keskustan välillä, joka nyt sitten kääntyi kokoomuksen
eduksi. Kokoomus säilyy Kuopion suurimpana puolueena 23% kannatuksella. Täällä on 59-paikkainen valtuusto, jossa kokoomussa 14 paikkaa, keskusta saa tuohon valtuuston 13 paikkaa, SDP 12 paikkaa. Ja neljänneksi suurimmaksi kiilaa sitten Kuopiossa perussuomalaiset 14,5% kannatuksen, joka saa tuon äsken mainitut 9 paikkaa. Sillä, että kuka Kuopiossa valtaa käyttää, merkitystä on erityisesti sen takia, että Kuopio nousee vuodenvaihteessa jo yli 100 000 asukkaan kaupungiksi, ja siihen kuntaliitoksia tehdään jatkossakin. Ja täällä oma mielenkiintonsa on kuntaliitoksella, kun Karttula liittyy Kuopion pari vuotta sitten, ja nyt Nilsiästä tulee osa Kuopiosta vuodenvaihteessa, niin näissä Karttulassa ja Nilsiässä äänestettiin nyt osana Kuopiota ensimmäistä kertaa. Ja näistä liitoskunnista tähän 59-paikkaiseen valtuustoon tuli 3 valtuutettua Nilsiästä ja 3 Karttulasta. Perussuomalaisista todettakoon vielä sen verran, että monessa pienessä keskustavaltaisessa kunnassa perussuomalaisista on tullut toiseksi suurin ryhmä. Noita kuntia on noin 10 näistä Pohjois-Suomen parista 10 kunnasta, jossa ykkösenä on keskusta ja kakkosena sitten heti siinä perässä on perussuomalaiset. Mielenkiintoinen tilanne, Keijo. Kiitoksia sinne Kuopioon. Me jatkamme täältä tulostudiosta käsiin TV Koukkauksen SDPn vaalivalvojaisiin. Ja täällä on haastateltavana henkilö, josta on kaikilla todennäköisyydellä tulossa uusi helsinkiläinen valtuutettu. Pilvi Torsti, ensin kuitenkin teidät tunnetaan myös historian tutkijana, niin selittäkääpä se, miten sosiaalidemokraatit näyttävät niin iloista ilmettä, vaikka noin historiallisessa katsannossa vaalitulos on aika huono. Joo, kyllä mä historian tutkijana ajattelen, että tavoitteet pitää asettaa ehdottomasti niin kuin tulevaisuudessa korkeammalle ja niin ne tutkimuksia, mitä itse olen viimeisinä vuosina tehnyt, jotka on liittyneet esimerkiksi siihen, että mitä suomalaiset menneisyydessä niin kuin arvottavat, niin näen, että sellaiset arvot, mitä sosiaalidemokraatit ovat vuosikymmeniä ajaneet, on tosi korkealla kansalaisten arvostuksessa ja siinä mielessä näen, että tämä tulos ei missään nimessä ole tyydyttävä. Se on näissä vaaleissa niin kuin riittävän hyvä. Ennen kaikkea on hienoa, että isoissa kaupungeissa ollaan tehty kohtuullisen hyviä tuloksia. Meillä oli niin isoja muutoksia eduskuntavaaleissa, että tämä vaali on sillä tavalla vielä erikoinen. Ja nyt kun ei vielä tiedetä kaikkia tuloksia, niin ei kannata lähteä nyt ihan hirveästi tässä kohtaa analysoimaan. Mutta kyllä mä ajattelen, että meidän pitää saada tulevaisuudessa tavoitteet ehdottomasti vielä korkeammalle kuin tämä tulos. No, te olette eduskuntavaalien jälkeen tarkkaillut politiikkaa eräänlaiselta aitoa paikalta työministerin erityisavustajana. Mikä sai itse ryhtymään nyt kuntapoliitikoksi? No, kunta ja tässä tapauksessa Helsingin kaupunki on se, missä tehdään meidän niin kuin kaikkia arkea koskevia päätöksiä. Ja siellä myös ikään kuin sovelletaan käytäntöön sitä, mitä me vaikkapa nyt sitten työministeri Ihalaisen kanssa päivittäin virkamiesten kanssa tehdään aika suurella sekä niin kuin sydämellä että sykkeellä. Ehkä nyt yhtenä esimerkkinä nuorten yhteiskuntatakuu on sellainen hanke, joka on tosi merkittävä tälle hallitukselle, tälle hallituskaudelle ja mä sanoisin tällä hetkellä myös suomalaisen yhteiskunnan ikärakenteelle. Ja kun me pistetään siihen niin kuin sekä paljon tällä hetkellä ihan työaikaa että kaikenlaista jotenkin oivalluskykyä ja paukkuja, niin Helsinki on yksi tosi keskeinen paikka, missä pitää miettiä, että miten tämä yhteiskuntatakuu toteutuu. Meillä on ollut paljon ongelmia peruskoulun jälkeisten koulutuspaikkojen suhteen. Meillä on maahanmuuttajia ihan erilaiset lukumäärät kuin missään muualla Suomessa. Kotouttamisasiat on työministerin ala. Eli mä koen, että tämä niin kuin kaupunki- ja kuntatasolla toimiminen on aika luonnollinenkin jatkumo ja hirveän tärkeä jatkumo siihen työhön siellä. Ja sitten mä oon samaan aikaan helsinkiläinen niin kuin 2 lapsen äiti ja kaupunkilainen ja palveluiden kuluttaja, joka on niin kuin omasta elämäntilanteestakin johtuen tarvinnut myöskin kaikenlaisia niin terveyspalveluita kuin kulttuuri- ja rakastan hiihtämistä ja niin edelleen. Että musta se on niin kuin hassu kysymys, että miksi ihminen ei toimisi myös eri rooleissa ja useissa rooleissa. No niin, mä päästän nyt teidät jo siihen vapaan rooliin myös tältä illalta. Kiitoksia. Kiitos. Täällä RKP:n vaalivalvojaisissa ihmiset ovat aika tyytyväisiä itse asiassa tilanteeseen. Monet uskoivat, että puolue menettäisi enemmän paikkoja, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että jopa on saavutettu lisää paikkoja Uudellamaalla ja Pohjanmaalla muun muassa. Eli tällä hetkellä odotetaan vielä tietysti Helsingin tuloksen, että saataisiko sieltä 6. paikka jopa. Mutta se jää nähtäväksi. Ja tällaisissa tunnelmissa jäädän tänne odottelemaan.
Näin RKP:n vaalivalvojaisissa tuolla Helsingin keskustan ravintolassa. Ja voisimme nyt hiukan katsoa tarkemmin vielä tuota tulosta ja numeroiden taakse ennuste tällä hetkellä, kun äänistä on laskettu melkein 93%. Sami, siellä kokoomus selkeänä voittajana. Ääniosuudeltaan suurimpana puolueena, sanotaanko näin, jos katsotaan näitä ääniosuuksien muutoksia sitten, niin siellähän on päähallituspuolueet, kokoomus ja sosiaalidemokraatit tällä hetkellä kuitenkin suurimpina menettäjinä. Että näitä voidaan katsoa monesta näkökulmasta. Odotuksiin nähden tietysti myös voidaan sanoa niin, että perussuomalaiset tavallaan jäivät siitä, mitä haettiin. Siellä oli odotus kuitenkin 3% korkeammalla kannatusmittausten perusteella. Ja tässä kun on, Pekka, suhteutettu tätä tuohon valtakunnan tason politiikkaan ja mietitty tätä hallitus-oppositio-asetelmaa, niin kun tuota viivastoa tuossa katsoo, niin hallituspuolueet ovat, no RKP on tasoissa, mutta hallituspuolueet ovat kaikki järjestään miinuksella. Kyllä, se on ihan selvää, että trendi näyttäisi olevan semmoinen, että siellä on tullut vähän näpeille ja tämä on se valtakunnan tulos, mutta täytyy muistaa, että siellä tapahtuu nyt siellä maakunnissa ja mikäli me on tässä nyt oikein laskettu, niin on kymmeniä kuntia, jossa perussuomalaiset on noussut ensimmäisen kerran 3 suurimman valtuustoryhmän joukkoon. Ja siellä alkaa tapahtua sitten, siellä se kolmio on murtunut ja sinne on tullut sitten uusi pelaaja. Mitä se käytännössä sitten kunnan päätösten ja valtapolitiikan kannalta tarkoittaa, kun siihen 3 kärkeen on tullut uusi peluri? No, kunnallispolitiikka on tietysti erilaista kuin valtakunnan politiikka. Siellä ei oli muuten se, mitä Soini tavoitteli, että murtaa ikään kuin valta-akseli. Kyllä, kyllä. Siellähän ei ole oppositiota, vaan siellä täytyy sitten toimia yhteistyössä. Varmaan nähdään mitä erilaisempia koalitioita. Että mä luulen, että perussuomalaiset kelpaavat sitten tosipaikan tullen kumppaniksi kenen kanssa tahansa. Ja sitä sitten, kun ruvetaan sitä valtaa käyttämään, niin siellä nähdään erilaisia liittoumia. Se on ihan selvä. Ja on ehkä hyvä muistaa se, kun tuossa illan aikana haastattelulausunnoissa muut puoluejohtajat ovat sanoneet, että nyt perussuomalaiset ovat murtautuneet kuntapolitiikkaan, niin kyllähän se iso murtautuminen tapahtui silloin 4 vuotta sitten. No silloin sanotaan, että ei iso, mutta silloin tuli jo merkittävä ääniosuusvoitto. Että kyllähän nyt tietenkin tämä tämmöinen 12% vähän rapiat päälle oleva kannatus antaa ihan erilaisen tilanteen tosiaan, niin kuin Soini tuossa on todennut tämän illan aikana, 1200 valtuutettua. Kyllä se on sitten jo iso määrä suomalaisittain. Ja nyt katsotaan laskentatilannetta hieman tarkemmin koko maan osalta. Matti, siellä ennuste on tarkentunut jälleen. Niin, katsotaanpa tilannetta tämmöisessä taulukkomuodossa, eli kokoomus 21,8% kannatusta, 1,7% on miinusta edellisiin kuntavaaleihin. Ja jos tuo katsotaan sitten oikeina ääninä, niin reilu 500 000 ihmistä on antanut äänensä kokoomukselle, mutta siinä on vähennystä edellisiin kuntavaaleihin yli 50 000 ääntä. Ja SDP on menettänyt saman verran ääniä edellisiin kuntavaaleihin ja saa vajaat 500 000 ääntä ja 19,5% kannatus. Ja jotta tämä ei olisi niin yksinkertaista, niin tässähän muutosta tapahtuu myös äänioikeutettujen määrässä. Eli äänestysikään on tullut kohtalaisen suuria ikäluokkia ja taas äänestämästä poistuneita, edesmenneitä ihmisiä on suhteellisen pieniä ikäluokkia. Tämä on hyvin monimutkainen tämä asetelma tämän kaltaisen vertailun osalta. Ja tässä vaiheessa äänistä on laskettu, kuten Ruutu kertoo, 92,6%, mutta paljon ääniä on vielä laskematta, etenkin täällä Helsingissä, missä äänipotti on valtavan suuri. Ja se laskenta onkin aikamoinen urakka. Siitä on ottamassa selvää meidän liikkuva reporterimme Maria Stenroos. Hän on yhdellä äänten laskentapaikalla. Maria. Ääntenlasku kestää muun muassa täällä Helsingin kaupungintalolla. Täällä on laskettu kuinka paljon äänestä just tällä hetkellä? Kyllä me ollaan kaikki äänet laskettu ja nyt suoritetaan tarkistuslaskentaa, että meillä on muutaman heitto näissä luvussa vielä ja yritetään päästä sitten täydellisyyteen. Aika tarkkaa tuo, siinä on tukkimiehen kirjanpitoa ja paperien laskentaa ja vaikka mitä. Mikä tämä systeemi on? Tässä on kolmenlainen systeemi, että mehän pidetään tukkimiehen kirjanpitoa siinä vaiheessa, kun äänestäjä jättää sen lippunsa uurnaan.
Ja ensimmäinen merkintä tulee tietysti siinä vaiheessa, kun äänestäjä tulee äänestämään, merkitään äänestysluetteloon merkintä ja sitten se äänestyslippujen määrä siellä uurnassa. Et siinä on kolme eri lukuja, joiden täytyisi täsmätä keskenään. Teillä oli tosi komea äänestysprosentti. Mikä se oli? Meillä oli melkein 69%, 68,7 muistaakseni. Mitä se kertoo tästä alueesta? Me ollaan Helsingin kaupungintalolla, eli ihan keskustassa. Tässä on Kruunuhan asukkaat, tämän äänestysalueen ihmisiä, ja nämä on aktiivisia ihmisiä. Meillä on aina ollut hyvä äänestysprosentti. Itse olen ollut täällä useita kertoja, ja aina ollaan oltu melko kärjessä. Kiitos. Näin ääntenlaskentapaikalla ja me jatkamme täältä sitten Vasemmistoliiton vaalivalvojaistunnelmiin. Katsotaan millainen tunnelma siellä on illan aikana vallinnut. Täällä Helsingin keskustassa Vasemmistoliitto juhlii tai ainakin seuraa ääntenlaskentaa täällä Le Bonc-yökerhossa. Minulla on haastateltavana puoluesihteeri Sirpa Puhakka. Miten kommentoitte vaaleja tällä hetkellä? No, tällä hetkellä on tiedossa ensimmäinen ennuste, joka tosin on hiukan epävarma. Että tällä hetkellä näyttää siltä, että me ollaan rimaa hipoen ylitse eduskuntavaalien, mutta jonkin verran jäädään viime kuntavaaleista 4 vuoden takaisesta. Että tässä on niin isot muutokset tapahtunut 4 vuodessa, että se näkyy nyt kaikkien puolueiden tuloksissa. Tämä äänestysprosentti jää tosi alhaiseksi, että kyllä mä oon nyt todella hämmentynyt ja jotenkin niin kuin huolissani siitä, että kuitenkin kuntavaalit on siis sellainen asia, jossa ihmiset suoraan voi vaikuttaa siihen omaan kuntansa palveluihin ja mitä asioita siellä niin kuin pidetään tärkeänä, että tämä hämmentää eniten. No, oman puolueen osalta tilanne näyttää kohtuullisen hyvältä ainakin vielä. Totta kai tässä täytyy jännittää vielä suurten kaupunkien tulosta, mutta että mä en nyt ole vielä optimisti ainakin, että Helsingissä tulee lisää paikka. Miltä oma läpimenosi vaikuttaa? Itse en ole menossa läpi, mutta kova into päällä, että odotan jo seuraavia vaaleja innolla, että pääsee sitten taas tekemään vaalityötä. Että kyllä tämä on hyvin rohkaisevaa, vaikka ei tulekaan niin paljon ääniä, mutta se vaan pistää menemään eteenpäin. Mä oon ikinä jännittänyt yhdetkään vaalit niin paljon kuin nyt, mutta me ollaan Helsingissä tehty ihan miellytön tulos, siitä pitää olla tosi tyytyväinen. Maan äänimäärää vielä odotetaan, että se ei tunnu ihan yhtä hyvältä kuin Helsingin, mutta täällä mä oon tehnyt kampanjaa, täällä mä oon näiden jengien kanssa tehnyt tämän ja se tuntuu tosi hyvältä. Niin miksi sitten Vasemmistoliitto ei pure sillä tavalla isosti valtakunnassa? Näyttää, että se vähän hitaasti, mutta varmasti laskee kannatus. Se on hyvä kysymys. Ehkä sulla olisi vastaus siihen. Ei, mutta siis, niin kuin joku viisas mies joskus sanoo, kyllä kansa tietää. Äänestystulos on se, mitä se on, ja se jengi kertoo sen, mitä niihin oikeasti sillä hetkellä haluaa äänestää ja mitä ne sillä hetkellä uskoo. Ei siihen auta ipistä yhtään mitään. Niin, tämän vaalituloksen myötä Suomen valtuustoihin nousee satoja uusia perussuomalaisia valtuutettuja. Jo etukäteen erilaiset tietäjät ja tutkijat ovat epäilleet, että siitä saattaa seurata melkoinen sekasorto tuonne kunnan taloille. Perussuomalaisten puoluetoimistossa tittelillä työmies huseeraava Matti Putkonen, te olette kouluttanut ehdokkaita. Panevatko nämä teidän kouluttaman ehdokkaat nyt valtakunnan asiat sekaisin? Ei ne aleta sekaisin, mutta varmasti hämminkiä syntyy ja ensi yönä monessa kunnassa moni virkamies hikoilee, kun se katselee, että minkälainen valtuusto siellä tulee, ja näin monta perussuomalaista tuli. Nyt laitetaan virkamiehen vallalle stoppi, ja ruvetaan poliittisesti johtamaan näitä valtuustoja. Seuraan tämä sätky teki nyt aikaiseksi. Minkälaisia asioita te olette kierroksillanne tähdentänyt näille uusille valtuutetuille ja ehdokkaille? Ensinnäkin se, että maan talous on niin huonossa kunnossa, että mitään kauhean uusia isoja investointeja tai paljon rahaa vaativia asioita ei voida lähteä valtuustokaudella viemään eteenpäin. Toinen on se, että priorisoidaan ne. Ja sellaiset asiat, joissa paikalliset yrittäjät pystyvät entistä enemmän ja paremmin työllistämään suomalaisia ja niitä paikallisia yrittäjiä. Eli hankinta- ja kilpailulaki uusiksi ja palvelut ihmisten lähellä.
te käytätte titteliä työmies. Kansantaiteilija Irvin Goodman lauloi aikanaan työmiehen lauantaista, joka meni jotenkin siihen tapaan, että 5 saunaan ja 6 putkaan, mutta ilmeisesti työmiehen sunnuntai teidän osaltanne jatkuu vähän rauhallisemmin. Jatkuu maanantai-aamun puolelle ja aamulla on sitten 6 herätys jälleen töihin, niin kuin työmiehet lähtee. Kiitos. Kiitos. Ja tuolta perussuomalaisten vaalivalvojaisista on hyvä siirtyä Vaasan vaalipiiriin, josta löytyvät tämän maan kaikkein perussuomalaisimmat kunnat. Mutta katsotaan, kun tuo vaalipiirin tulos on kerran valmistunut, niin miltä koko vaalipiirin tilanne näyttää. Sitä on seurannut toimittajamme Anssi Leppänen. Anssi, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Koko vaalipiirissä keskusta säilyy suurimpana puolueena ja RKP toisiksi suurimpana. Perussuomalaisten kannatus siis lisääntyi täälläkin ja riitti vaalipiirissä 5. tilaa. Ja kuten sanottu, niin piirin perussuomalaisin kunta on Kaustinen. Siellä puolue keräsi 37,3% kannatuksen. Vaasassa valittiin ensimmäistä kertaa valtuusto kuntaliitoskunnan eli Vähänkyrön kanssa. Luvut siellä eivät siis ole vertailukelpoisia 4 takaiseen. Suurimmat puolueet Vaasassa ovat RKP ja kokoomus, molemmilla 15 paikkaa. SDP seuraa kannoilla 1 paikkaa pienempänä. Perussuomalaisten kansanedustaja Maria Tolppanen veti puolueensa hyvän tuloksen Vaasassa ja 4. suurimmalle puolueen paikalle hyvällä henkilökohtaisella äänipotilla. Rannikko-Pohjanmaan pieni mielenkiintoinen muutos on RKP:n täysvallan murtuminen Korsnäsissä, jossa aiemmin täysin RKP-laisen valtuuston sekaan sukelsi SDP:n Kai Holma. Seinäjoella perussuomalaisilta puuttui samanlainen äänimagneetti kuin Vaasassa. Lisäystä toki tuli 3 paikan verran. Keskusta säilytti asemansa kaupungin ykköspuolueena ja lisäsi 1 paikan. Keskustan Jukka Vihriälä sen sijaan menetti oman valtuustopaikkansa. Puolue sai paikkoja kaiken kaikkiaan 18. Kovimmista kilpailijoista kokoomuksella on 1 ja SDP:llä 2 valtuutettua aiempaa vähemmän. Ääniharava Seinäjoella oli kokoomuksen sosiaali- ja terveysministeri Paula Risikko. Puolueen 2. valtakunnan nimi valtuustossa on poliittisten rinkien ulkopuolelta Moukarin heittäjä Olli-Pekka Karjalainen. Etelä-Pohjanmaalla 2. urheilijasuuruus Juha Mieto meni Kurikan valtuustoon puolueensa eli keskustan ykkösnimenä. Kaupungin äänikuningas siellä oli perussuomalaisten kansanedustaja Vesa-Matti Saarakkala. Ja sitten tuolla pohjoisemmassa Keski-Pohjanmaalla Kokkolassa keskusta säilyi 15 paikallaan suurimpana, mutta menetti 4 paikkaa. SDP:n valtiovarainministeri Jutta Urpilainen oli kaupungin äänikuningatar ja hänen puolueensa valtuuston 2. suurin. Kaiken kaikkiaan 10 paikkaa. Kokoomus lisäsi paikkojaan 2 ja mielenkiintoista on se, että kokoomuksen ääniharava oli listalla sitoutumattomana. Kokoomuksen uusista valtuutetuista muilta kentiltä kaikkein tunnetuin nimi on jalkapalloilija Juha Reini. Perussuomalaisille... Kiitoksia tässä vaiheessa sinne. Listaa voimme jatkaa tässä tuolla netin puolella vielä. Mukavaa illanjatkoa sinne Vaasaan, tai itse asiassa oletkin Seinäjoella. Ja kun mainitsit tuon Olli-Pekka Karjalaisen nimen, niin hän on meillä nyt puhelimessa Moukarin heitteenä tunnettu Olli-Pekka Karjalainen. Oikein hyvää iltaa. Iltaa. Ja onneksi olkoon hienosta tuloksesta ja läpimenosta Seinäjoen valtuustoon kokoomuksen riveistä. Miten kuvailisit omia tunnelmia tällä hetkellä? No kyllähän tämä niin kuin upea fiilis on ja se, että... ison miehen nöyräksi vetää, että noinkin kova äänipotti tuli. Ja mulla on ollut hieno kampanja, paljon tavattu ihmisiä, upea tiimi on ollut tekemässä tässä tätä mun vaalikampanjaa. Ja niin kuin yksi elämäni upeimmista kokemuksista ja on ollut mahtava kuukausi takana, mutta tästä se työ sitten alkaa. Mitkä ovat niitä asioita, joihin haluat ja aiot kiinnittää huomiota Seinäjoen valtuustossa? No kyllä tässä niin kuin Seinäjoki on tietysti jatkuvassa kilpailussa. Toisten samankokoisten kaupunkiseutujen kanssa tässä Suomessa, niin kyllä tämä niin kuin Seinäjoen pärjääminen tässä Suomen kilpailussa, niin se on se kaiken A ja O, ja siitä rakentuu sitten tämän kaupungin hyvinvointi ja elinvoimaisuus, että sitä lähdetään hoitamaan. Ja ei kai tämä tarkoita, että Moukaria sentään naulaan ripustetaan vielä, vaikka poliittinen ura näin alkaakin. No tässä on monennäköistä kuviota tietysti on, mutta se, että en mä vielä niin kuin Moukarin heitto ole millään tavalla kyllästynyt. Ja se on se, mistä mä tykkään, niin katsotaan, eiköhän se jatku. Se on hyvä kuulla. Kiitoksia Olli-Pekka Karjalainen ja oikein mukavaa vaalilla jatkoa sinne Seinäjoelle. Kiitoksia.
Ja tästä kokoomuksen ehdokkaasta sitten jatkamme suoraan kokoomuksen vaalivalvojaisiin. Kyllä vain, ja täällä kokoomuksen vaalivalvojaisissa on huomattu, että Helsingissäkin kokoomus säilyy suurimpana puolueena, mutta myös puolueiden väliset voimasuhteet säilyvät ennallaan. Vihreät toiseksi suurin puolue ja SDP kolmanneksi suurin puolue. Mitä tämä merkitsee Helsingin johtamisen kannalta? No, meillä on tähänkin asti kyllä etsitty on aika laajoja sopuja isoissa merkittävissä asioissa. Että en mä usko, että se sinänsä mitään suuria tulee merkitsemään tämän poliittisen tilanteen kannalta tulevaisuudessakin. Me ollaan myös pidetty perussuomalaiset jo aikaisemmin mukana meidän päätöksenteossa, ja näin varmaan tapahtuu sitten jatkossakin. Käytännössähän se tarkoittaa sitä, että jos perussuomalaiset saa nyt sen 8 paikkaa, mitä ennustetaan, että he tulevat saamaan sillä yhden täyden kaupunginhallituspaikan. Risto Rautava, te johdatte nykyistä kaupunginhallitusta. Vihreät on SDP:n edellä, mutta ero kokoomukseen on aivan selkeä. Onko nyt niin, että kokoomus voi vuorotellen jomman kumman toisen tai kolmanneksi suurimman puolueen kanssa yrittää etsiä teitä, miten Helsingin kaupungissa tehdään päätöksiä? Ei me niin toiminta. Kyllä me etsitään yleensä näiden puolueiden kanssa yhteistä ymmärrystä. Ja mun mielestä se on tämmöinen stadilainen tyyli, ja se on toiminut aivan hirvittävän hyvin. Mutta se on kyllä totta, että enää ei löydy kolmesta suurimmasta puolueesta kahta, jotka saisivat enemmistön tuolla kaupungin valtuustossa, kun tehdään näitä päätöksiä. Mutta mä en usko, että kuitenkaan se käytännössä tähän politiikkaan kovin paljon tulee vaikuttamaan tulevaisuudessa. Mitä se merkitsee Helsingissä, että SDP jäi nyt jälleen vihreiden taakse? No, tilanne pysyy samanlaisena kuin tähänkin asti. Vihreät on taas toiseksi suurin puolue, mutta kokoomus on ylivoimaisesti suurin puolue. En mä näe, että käytännön politiikassa sillä on suurtakaan merkitystä. Kiitoksia. Kiitos. Ja kokoomuksen vaalivalvojaisista me lähdemme sitten Pohjois-Karjalaan, vaihdamme farkut verkkarihousuun, jos pukua ei olisi päällä. Siellä maakuntakeskus on Joensuu, ja paikalla on toimittajamme Jyrki Utriainen. Jyrki, ketkä ovat vaalien voittajia siellä Pohjois-Karjalassa? Siitä ei ole kahta sanaa, kuka on vaalivoittaja Pohjois-Karjalassa. Muutoksia odoteltiin puolueiden voimasuhteisiin myös täällä, ja niitä perussuomalaisten myötä tuli. Maakunta on ollut perinteistä keskustan ja SDP:n vahvaa aluetta. Nämä kaksi veivät viime vaaleissa tasan 62% maakunnan äänistä. Perussuomalaisten kannatus vuonna 2008 oli 6%, mutta nyt tuli todellinen jättipotti. Äänisaalis nousi Pohjois-Karjalassa peräti 16,2%. Ja samalla puolue hurautti suoraan kolmannelle sijalle kahden suuren kantaan. Monessa yksittäisessä kunnassa kannatusprosentti nousi vieläkin kovemmaksi, reilusti yli 20. Näin muun muassa Lieksassa, missä maahanmuuttokeskustelu on välillä käynyt kuumana. Valtaa vuosikymmeniä Lieksassa pitänyt SDP on liputtanut maahanmuuttajien puolesta, ja se puolestaan menetti selkeästi asemiaan, kuten koko maakunnassa. Keskustalla on ollut yksinkertainen enemmistö 4 Pohjois-Karjalan kunnassa. Nyt puolueen enemmistö jäi hiuksen hienosti enää Valtimon valtuustoon. Jyrki, yksi näistä mielenkiintoisimmista kunnista siellä Pohjois-Karjalassa on ollut valtakunnallisesti tuo Kontiolahti yllättäen. Siellä kiihkeäksi vaaliteemaksi nousi ampumahiidon MM-kisat Kontiolahdella vuonna 2015. Moni valtuutettu sanoutui niistä irti. Miten tämä kansanäänestys ampumahiidosta ratkesi? Kontiolahdelle muodostui tosiaan pari viikkoa ennen vaaleja 2 puoluetta, ampumahiihtopuolue ja ampumahiihtoa vastustava puolue. 13 eri puolueista olevaa valtuutettua, jotka tekivät irtioton jo tehdyistä päätöksistä stadionin kehittämistä ja tulevia MM-kisoja koskien juuri ennen vaaleja, leikkasivat tässä kohtaa väärää hevosta. Vain 6 heistä jatkaa uuteen valtuustoon. Tämä irtiottohan hämmensi paitsi Kontiolahdella ja Pohjois-Karjalassa myös aina kansainvälisessä ampumahiihtoliitossa saakka. Näyttää siis siltä, että ampumahiihtostadionia kehitetään jatkossakin vähemmillä soraäänillä, ja maailmanmestaruuksistakin Kontiolahdella taistellaan vuonna 2015. Kerro vielä, Jyrki, aivan pikaisesti, mitä tapahtui Rääkkylässä, joka ulkoisti nämä sosiaali- ja terveyspalvelunsa viime vuonna. Se oli ehkä vaalien kuumin teema valtakunnallisesti. Rääkkylässä myös perussuomalaiset menestyivät. Siellä oli muuten pieniä muutoksia, ja Rääkkylähän on yksituumaisesti
ajanut tätä omaa sitkeätä linjaansa ja näitä ulkoistettuja sote-palveluja. Siellä tuskin tältä osin mitään uutta on luvassa. Kiitoksia Jyrki sinne Joensuuhun. Ja me jatkamme sosiaalisen median pariin. Verkkokeskustelua on seurannut Riika Raitio. Täällä kansalaiset alkavat pikkuhiljaa käydä nukkumaan, mutta ei Suome ihan kokonaan hiljene. Mutta se, mikä vetää tänä iltana kansalaiset hiljaiseksi, niin on selkeästi tuo äänestysprosentti, joka jäi suhteellisen alhaiseksi. Esimerkiksi muusikko Iiro Rantala twiittasi tuossa hetki sitten, että äänestysprossa hiljaiseksi vetää. Oliko se Samuli Putro, joka lauloi, että miten susta tulikin noin tyhmä, laiska ja saamaton? Ja Tuomas Vuollo epäilee, että Suomessa taidetaan äänestää aktiivisemmin Idolsissa kuin kuntavaaleissa. Ja joku tuolla heittikin, että taisi tämä Tanssi tähtien kanssa -ohjelma saada puolet suomalaisten äänestä. Juha Häkkiseltä tulee sitten vähän vakavampaa kritiikkiä. Puolet suomalaisista on syrjäytynyt politiikasta, hän arvelee. Ja Jaakko Vareenin mielestä alhainen äänestysprosentti taitaa kertoa siitä, että suurimmalla osalla ei ole hajuakaan siitä, mistä valtuustot päättävät. Ja Janne Mäntylä selittää äänestysprosentin laskua sillä, että vaalituloksella ei ole kansalaisten kannalta mitään merkitystä. Ja täällä sitten pohditaan, että pitäisikö tätä nettiäänestystä esimerkiksi kehittää, saataisiko sillä sitten äänestysprosentti nousuun. Ja myös pohditaan sitä, että miksi tämä prosentti sitten jäi niin alhaiseksi. Onko vaalistudiolla siihen mitään näkemystä? Ilmeisesti menemmekin eteenpäin, pohditaan sitä sitten varmaan huomenna lisää. Reijo Paananen, sosiaalidemokraattien puoluesihteeri. Yksi tämän vaaliillan eräänlaisista kummallisuuksista täällä Helsingin työväentalon kellarikerroksessa on ollut se, että sosiaalidemokraatit näyttävät aika iloista ilmettä, vaikka noin historiallisesti katsoen vaalitulosta voisi joku sanoa jopa surkeaksi. Mistä moinen? No kyllä tässä parit gallupit kuitenkin päihitettiin. Se mikä on surkea historiallisesti on tämä äänestysaktiivisuuden alhaisuus. Ja se tietysti on kaikkien politiikan parissa työskentelevien tärkeä tehtävä miettiä, että millä tavalla asiat pystytään tuomaan esille niin, että ihmiset kokevat tarpeelliseksi äänestää paremmin kuin nyt. Usein demarileirissä lasketaan niin, että alhainen äänestysprosentti on ikään kuin teiltä pois. Miksi te ette saaneet tällä kertaa joukkojanne liikkeelle? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Meidän 7000 ehdokasta ja 10000 vaalityöntekijät tekivät todella hyvällä tunteella ja semmoisella innostuksella tätä työtä. Jokin vain johti siihen, että ihmiset eivät kokeneet tarvetta lähteä äänestämään. Ehkä asiat olivat vähän liian hahmottumattomia ja suuren tuntuisia, eikä niistä tuntunut saavan kiinni. Se voi olla yksi syy. Joku sanoi, että nämä olivat tavallaan tämmöiset välivaalit, kun kuntauudistus joka tapauksessa tulee vastaan jossain vaiheessa. Kävikö tässä nyt niin, että ihmiset jättivät vaalit väliin? Se on tietysti mahdollista. On puhuttu jopa vaaliväsymyksestä, siitä, että olisiko yksi ratkaisu, että yhdistettäisiin joitakin vaaleja. Nämä on kaikki niitä asioita, jotka on syytä punnita tarkkaan, koska demokratian kannalta ei koskaan ole hyvä, että tulevat kunnanvaltuutetut tekevät todella suuria päätöksiä alle 60% valtakirjalla. No nyt jos näin äkkiseltään nimeätte yhden tai kaksikin syytä huonolle äänestysprosentille, niin mitä ensimmäisenä tulee mieleen? Todennäköisesti juuri se, että puhuttiin kuntauudistuksesta, puhuttiin sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksesta, puhuttiin rakenteista. Mä kävin itse 115 vaalitilaisuudessa, eikä kukaan kysynyt rakenteiden perään. Ihmisiä kiinnosti palvelut. Ja se, että valtakunnallisessa julkisuudessa puhuttiin rakenteista eikä palveluista, tämä on todennäköinen syy sille, että ihmiset eivät saaneet otetta. Reijo Paananen, kiitos haastattelusta. Vaalivalvojaisista jatkamme matkaa Lappiin, sillä Lapin vaalipiirin ääntenlaskenta on valmistunut ja siellä ääntenlaskentaa on seurannut Rovaniemellä toimittajamme Tapani Leisti. Tapani, mikä on vaalien suurin uutinen siellä Lapissa? No kyllä se on
perussuomalaisten menestys, he kasvattivat kannatusta ja täälläkin ja ovat täällä vaalien suuri voittaja verrattuna edellisiin kuntavaaleihin. Kannatus nousi 9,5 prosenttiyksikköä. Suurimmat häviäjät olivat vasemmistopuolueet, Vasemmistoliitto ja sosiaalidemokraatit ja keskusta, joka on ollut Lapin valtapuolue iät ja ajat, niin se säilytti tuon ylivoimaisesti suurimman puolueen asemansa, 36,6% on heidän kannatuksensa ja keskustalla on kahta kuntaa lukuun ottamatta niin suurin valtuustoryhmä Lapin 21 kunnassa edelleen, mutta perussuomalaiset menivät eniten eteenpäin. Kokoomus pysyi kutakuinkin ennallaan, pientä miinusta. Olet itse siellä Rovaniemellä, mielenkiintoinen kunta monessa mielessä. Siellä valtuuston koko pienenee reilusti 16 paikalla, 75-59, ja Rovaniemi on ollut muutenkin otsikoissa. Siellä veroäyriin ajetaan prosenttiyksikön korotusta. Mitenkäs tämä Rovaniemen tilanne näyttää? No, Rovaniemellä keskustapuolue lisäsi kannatustaan 1,4% yksikköä ja säilytti asemansa suurimpana valtuustoryhmänä. Täällä perussuomalaisten menestys oli kaikkein paras, yli 10% yksikköä edellisiin vaaleja. Heistä tuli kolmanneksi suurin ryhmä kokoomuksen jälkeen, joka kokoomus kärsi Rovaniemellä lähes 3% yksikön tappion. Samoin sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto ja vihreät kärsivät täällä tappiota, että hallitusrintamaa rokotettiin. Mielenkiintoinen piirre siellä Lapissa on myös tuo RKP:n yhteistyö saamelaisten kanssa, RKP Saame tytärpuolueena. Miten tuo yhteistyö kantoi hedelmää? Kyllä, Utsjoelle tuli 2 RKP:n valtuutettua Utsjoen valtuustoon, Suomen pohjoisimpaan valtuustoon, ja ne ovat varmasti ruotsalaisen kansanpuolueen ensimmäiset valtuutetut Lapissa kautta historian. Ehdokkaita oli myös Enontekijöllä ja Inarissa, mutta siellä RKP ei mennyt valtuustoon. Ja Inarissa kokoomus otti tuommoisen kovan vaalivoiton. Peräti kannatus nousi 20% yksikköä ja siitä tuli valtuuston suuri ryhmä. Kiitoksia Tapani sinne Lappiin Rovaniemelle. Ja tässä vaiheessa voisi ehkä Sami olla hyvä hetki sanoa muutama sana tuosta valtuustojen koon muutoksesta, kuten tuossa Rovaniemen tapauksessakin huomasimme. Keskustan prosentuaalinen kannatus nousi, mutta paikkamäärä pieneni. Tämä selittyy tällä valtuustojen koon muutoksella. Kyllä, näissä vaaleissa on todellakin, meillä on muistaakseni 40 kuntaa, joissa muutosta on tapahtunut asukasluvun perusteella yhteen suuntaan, ja sitten 6 muistaakseni sellaisia, joissa valtuuston koko on kasvanut, jos nyt muistan oikein Kuntaliiton lukuja. Tämä valtuustojen kokohan on todellakin, se on suhteutettu asukaslukuun, mutta se etenee portaittain, kun kunta on vaalipiirinä. Ja suurimmat valtuustot Helsingissä 85 paikkaa, pienimmissä kunnissa vain se 17 valtuutettua, ja sitten alle 2000 kunnissa on mahdollisuus myös sitten mennä ihan vain 13 valtuutettuun. Mutta suurissa kunnissa on suhteutettuna per asukas niin kuitenkin selvästi vähemmän valtuutettuja, että mitä pienempään kuntaan mennään, niin sitä enemmän valtuutettuja on per kunnan asukas. Voidaanko sanoa, että tämä muutos suuriin kuntiin suosisi jotakuta tiettyä puoluetta tai ryhmittymää? Sitä on kyllä vaikea lähteä ennustamaan, mutta mä näkisin sillä tavalla, että jos tätä meidän kuntavaalijärjestelmää ja ylipäänsä tätä ehdokaskeskeistä järjestelmää ei lähdetä muuttamaan ja nostetaan kuntakokoa, niin kyllä sillä voi olla myös negatiivisia vaikutuksia tähän kuntavaalien äänestysprosenttiin, koska nämä etäisyydet sitten kuitenkin kasvaa vielä. Että tämä on kyllä nyt äärimmäisen tärkeää päästä tutkimaan kunnollisella aineistolla muun muassa näiden vaalien osalta, että mistä tämä äänestysprosentin lasku tällä kertaa johtui, koska tässä oli kuitenkin ilmassa sellaisia tekijöitä, että protestikanaviakin piti olla, muun muassa perussuomalaiset. Mutta kuitenkaan nyt sitten aktivoitumista ei tapahtunut siinä määrin, kun ennen vaaleja oli ennakoitavissa. Et kyllä tämä, mä sanoisin, että yksi tapa suhteuttaa myös tätä perussuomalaisten vaalivoittoa näissä vaaleissa on se, että pitää muistaa, että se tapahtui nyt erittäin alhaisen äänestys,
osallistumisen olosuhteissa. Että varmasti jos prosentti olisi ollut korkeampi, niin se muutos olisi ollut lähempänä sitä, mitä ennakoitiin. Onko sinulla, Sami, valistuneita veikkauksia tai arvioita, että mistä tuo lasku voisi johtua? Tämähän oli se yksi kysymys, mikä tuolta sosiaalisesta mediastakin meille aiemmin tuossa heitettiin. No, tutkijana mä oon väitellyt aikoinaan tästä äänestysosallistumisesta ja äänestymättä jättämisen ja käynnin syystä. Mulla olisi pitkiäkin jaarituksia tästä näin, mutta mä sanoisin näin, että jos katsotaan ylipäätään ja lähdetään vertaamaan kuntavaaleja eduskuntavaaleihin, niin meillä on ollut tilanne, jolloin puolueet vetivät todella kiinnostuvat kansalaisia. 50, 60, 70-luvulla ei ollut suurta eroa kuntavaalien ja muiden vaalien välillä. Tässä spekuloinnin alkua. Ja nyt jatketaan matkaa kokoomuksen vaalivalvojaisiin, siellä puoluesihteeri Taru Tujunen. Vaalit, niin näillä kuntavaaleilla on myös varmasti yleispoliittista merkitystä, joka vaikuttaa suuresti ilmapiireihin. Taru Tujunen, kokoomuksen puoluesihteeri, mikä on teidän arvionne näiden vaalien yleispoliittisesta merkityksestä? No kyllä tämä tietysti vahvistaa entisestään kokoomusta, joka nyt viidennet vaalit peräkkäin on ollut Suomen suurin puolue, ja se on tietysti kansalta iso vaalikirja. Mutta sitten pitää huomioida sellainen asia, että nyt me ikään kuin ollaan palattu ennen eduskuntavaaleja edeltävään aikaan sillä tavalla, että meillä on nämä kolme suurta puoluetta, joissa on selvä hajurako sitten niin kuin näihin seuraavaan niin kuin porukkaan. Eli kokoomus, SDP, keskusta muodostavat jälleen kerran vahvan tämmöisen niin kuin johtokolmikon, joka sitten tietysti on suomalaisesta politiikasta aikaisemmilta ajoilta tuttua. Mikä merkitys on sillä, että näyttäisi nyt siltä, että SDP:n kannatus jää alle 20%? SDP:n kannatus tosissaan, jos nämä ennusteet pitää paikkansa, niin on tosissaan historiallisen huono. Ja se varmaan tarkoittaa sitä, että heidän pitää tietysti sisäisesti vähän pohtia sitä, että mistä se johtuu ja muuta. Mä uskon kuitenkin siihen, että kyllä tämä hallitusyhteistyö heidän kanssaan edelleenkin toimii. Ja tämä hallitus on toimintakykyinen ja se pystyy tekemään niitä päätöksiä, joita hallituksen on tehtävä. Alkaako sosiaali- ja terveysuudistuksen tekeminen nyt rullata? No mä uskon, että kyllä sote-uudistus ja kuntauudistus molemmat etenee niin kuin hyvässä yhteisymmärryksessä ja niitä viedään eteenpäin ihan hallitusohjelman mukaisesti. Mikä on arvionne, uskomuksenne? Johtaako Jyrki Katainen kokoomuksen myös eduskuntavaaleihin 2015? No tässä kohtaa ehkä pitää sanota, että mä oon puoluesihteeri, en ennustaja. Kiitoksia. Näin iloisista tunnelmista sitten takaisin tänne, ja me jatkamme matkaa saman tien Varsinais-Suomeen, sillä Varsinais-Suomen vaalipiirin ääntenlaskenta on valmistunut, ja Turussa siitä meille tekee selkoa toimittajamme Satu Aaltonen. Satu. Turussa valtuustoon nousee 28 uutta valtuutettua, eli melkein puolet. Puolueiden valtasuhteissa ei vastaavia mullistuksia nähty. Kokoomus pitää paikkansa Turun suurimpana. Toiseksi suurimpana pysyy sosiaalidemokraatit, mutta tämän kärjen jälkeen käytiin tiukka kisa Vasemmistoliiton ja Vihreiden kesken. Varsinaisen vaalipäivän äänillä Vihreät kuitenkin piti paikkansa Turun kolmosena. Vasemmistoliittoa kannatteli nuoren Lee Anderssonin suosio. Turun äänikuningatar on siis vasemmistonuorten puheenjohtaja Lee Andersson yli 2000 ääntä. Suomenruotsalainen Andersson on näkyvä vasemmistoaktivisti ja kerännyt opiskelijoiden ääniä yli puoluerajojen. Vihreät menettävät Turussa paikan, mitä osittain selittää vihreiden puheenjohtajan Ville Niinistön poisjäänti kuntavaaleista. Keskustalle tuli Turussa neljäs paikka nykyisen kolmen sijaan, nimekkäitä läpimenijöitä varapuheenjohtaja Annika Saarikko ja meppi Hannu Takkula. Vaalipiirin voittaja, ainoa voittaja, on perussuomalaiset, kannatus yli 10%. Menestystä kaikissa niissä kunnissa, joissa ehdokkaita saatiin kokoon pitkä lista. Perussuomalaisista meni Turussa läpi 6, kun nykyisessä valtuustossa heitä oli loikkauksen jälkeen vain 1. Raision valtuustoon perussuomalaisia nousee 5, Naantaliin 5, Loimaalle 5 ja Kaarinaan 6. Taustalla lienee kuntaliitosten vastustamista. Salon valtuustoon nousee peräti 7 perussuomalaista, kun paikkoja nykyisin on 2. Salossa on kova rakennemuutos päällä ja se tyytymättömyys on nyt purkautunut. Äänestysprosentti tippui ja SDP romahti rajusti. Salon suurimmaksi puolueeksi demareiden ohi nousi kokoomus ja keskustakin pääsi SDP rinnalle. Salon äänikuningatar on SDPn kansanedustaja Katja Taimela.
Ja Turkuun, jos vielä palataan, niin täällä äänikuninkuudesta Li Anderssonin takana kamppailivat kansanedustajat Ilkka Kanerva ja Petteri Orpo. Nyt Orpo vei voiton ja väliin kiilasi vielä Janina Andersson. Kiitoksia Satu. Meillä onkin Li Andersson nimittäin nyt langan päässä. Turun vaalikuningatar, 2406 ääntä. Li Andersson Vasemmistoliitosta, oikein hyvää iltaa ja lämpimät onnittelut vaalimenestyksestä. Ja kiitos paljon, tuntuu aivan mahtavalta. Upea luottamus turkulaisilta, mitä aiotte näillä äänillä nyt tehdä? No me käydään nyt puolueen sisällä myöskin neuvotteluja, että kuka minnekin päätymässä ja minne kukakin haluaa, mutta totta kai haluan tehdä niin kuin parhaani ja niin paljon kuin mahdollista tällä luottamuksella, että mä oon aika kova tekemään työtä, että kyllä mä luulen, että työtä riittää tässä kaupungissa. Minkä asioiden, teemojen, ihmisryhmien puolesta haluatte tehdä työtä tulevalla valtuustokaudella? No mä oon selkeästi nostanut näitä punavihreitä teemoja esille koko mun poliittisen toiminnani aikana ja mä oon tehdä sitä myöskin jatkossa. Eli sellaiset liittyy ympäristö- ja ilmastonmuutokseen ja myöskin sosiaalisen oikeudenmukaisuuteen. Eli se, että saadaan peruspalvelut puolustettua ja parannettua julkisesti tuotettuina Turussa jatkossakin ja se, että me saadaan joukkoliikennettä ja kävijän liikennettä edistettyä niin, että ihmisillä on mahdollisuus liikkua ympäristöystävällisemmällä tavalla ja saada meidän kaupungin rakenne sellaiseksi, että se ottaa ympäristön kantokyvyn huomioon. Mikä tilanne siellä Turussa on? Kuinka paljon työsarkaa riittää esimerkiksi noiden peruspalvelujen osalta? No kyllä riittää aika paljon. Turussa on ollut aika paljon vääntöä nimenomaan oikeastaan ja vasemmiston välillä liittyen peruspalveluiden ulkoistamiseen ja tämmöisiin säästötoimenpiteisiin, jotka on kohdistunut nimenomaan peruspalveluihin. Et kyllä mä luulen, että demareilla ja vasemmistoliitolla tulee olemaan paljon tekemistä tämän asian suhteen jatkossa ja me toivotan tietysti, että me saattaisiin tukea myöskin vihreiltä näissä kysymyksissä paremmin kuin mitä me saatiin viime kaudella. Li Andersson, oikein paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja hyvää illan jatkoa sinne Turkuun. Lämpimät onnittelut vielä kiitos menestyksestä. Paljon. Me siirrymme keskustan vaalivalvojaisiin, jossa puoluesihteeri Timo Laaninen kommentoi tuota keskustan tilannetta. Puoluesihteeri Timo Laaninen, mikä näiden kuntavaalien jälkeen on toisin? No kyllä poliittinen kenttä on näyttää edelleen aika rajussa muutoksessa. Jos nyt verrataan viime eduskuntavaaleihin, niin siihen verrattunahan jälleen tapahtui suuria muutoksia ihan 1,5 vuoden sisällä. Keskusta on toipunut siitä täystyrmäyksestä, jonka koemme 1,5 vuotta sitten. Ja vastaavasti sitten, vaikka perussuomalaiset ainoa ja selkeä voittaja on, niin jäivät huomattavan paljon eduskuntavaalien tuloksesta. Että jotenkin tuntuu siltä, että tämä poliittisen kentän myllerys vaan jatkuu ja nyt pikkusen on viitteitä tuossa siitä, että oltaisiin taas palaamassa tähän 3 suuren puolueen järjestelmään. Monesti nämä kuntavaalit on ennakoineet aika pitkälti seuraavaa eduskuntavaalitulosta ja tästä nyt voisi ennustaa, että hirveän tiukat eduskuntavaalit on sitten vuonna 2015 tulossa. Keskustalle tämä antaa erinomaisen pohjan lähteä sitä vaalityötä tekemään. Minkä merkitys tällä on harjoitetulle politiikalle? No, tästähän on vaikea ainakaan sellaista johtopäätöstä tehdä, että tässä olisi joku erityinen luottamuslause hallitukselle saatu, kuten pääministeri tuntui tulkitsemaan kokoomuksen vaalien suurin häviäjä. Sosiaalidemokraatit myös menettävät tuntuvasti, kun tässä pitkin syksyä, niin kun kaikki julistivat, että keskusta tulee olemaan näiden varien suuri häviäjä, niin sehän ei pitänyt paikkaansa. Että ei tässä ainakaan mitään vahvaa luottamuslausetta hallitukselle tullut. Ja nyt mielenkiinnolla odotan, että minkälaisia johtopäätöksiä siellä hallituksen puolella tehdään. Minusta nyt olisi viisautta niin kun ottaa pieni hengähdystauko tässä kuntauudistushankkeessa ja rauhassa pohtia, että miten tästä eteenpäin mennään. Keskustan vaihtoehto sai vahvaa kannatusta ja jos hallitus olisi viisas, niin se ottaisi tuonkin viestin huomioon. Huomautin, että keskusta olisi ottanut jonkinlaisen loppukirin. Tuliko sellainen ja jäikö se liian pieneksi? No, meidän vaalitulos näyttää olevan useita prosenttiyksikköjä korkeampi kuin yhdessäkään mielipidemittauksessa ennustettiin tässä viime viikkojen aikana. Siinä suhteessa mielipidemittaukset menivät kohdalle, että kaikki laitokset ennustivat meille kannatuksen kasvua tässä viimeisten viikkojen aikana. Ja todella otimme hyvän
hyvän loppukirin. Itse ajoitan tämän meidän nousun jo kyllä siihen syyskuun alkuun, kaksi viimeistä viikkoa ennen ehdokasasettelun päättymistä, niin silloin meidän järjestöt, kuntien aktiivit lähti vahvasti liikkeelle hoitamaan sen ehdokasasettelun loppuun kunnialla, ja siinä onnistuttiin, ja sen jälkeen työ on ollut innokasta ja nousujohteista, ja kyllä tässä viimeisen kahden viikon aikana saattu selvästi aistia tuolla kentällä, että aivan toisenlaisella innolla ja voisi sanoa niin kuin semmoisella iloisella mielellä meillä vaalityötä tehtiin, ja tulos oli tämä, ja siitä kiitos kaikille ehdokkaille ja kunnallisjärjestöille. Kiitoksia. Kiitos. Ja puhutaan sitten hieman tästä koko tuloksesta, koko valtakunnallisesta tuloksesta, ja nyt on sellainen historiallinen hetki, että ennuste tämän illan osalta päästetään täysin palvelleena lepäämään odottamaan seuraavia vaaleja, eli siirrytään taas tuohon reaalilaskentaan. Koko maasta on laskettu 98,5% äänistä, mutta edelleen Helsingistä, Uudeltamaalta, muutamista suurista kaupungeista ja suurilta äänestysalueilta puuttuu ääniä, ja täällä studiojoukkue lähetti terveisiä tuonne laskentapaikoille, että siellä ei sitä tarkistuslaskentaa suoriteta oikeusministeriön ohjeiden mukaan tänä iltana. Tänään suoritetaan alustava laskenta ja annetaan ne tulokset mahdollisimman nopeasti ulos, että tämmöisiä terveisiä sinne voimme lähettää. Mutta katsotaan tuota koko maan tilannetta tällä hetkellä. Eli tosiaan 98,5% on laskettu. Yksi illan suurista uutisista. Äänestysprosentti surullisen huono, 58,2%. Ja sitten näissä vaaleissa on monta voittajaa tai paljon häviäjiä. Ykkösenä, eli suurimpana puolueena, on kokoomus 21,8% kannatuksella ja yli 500 000 äänellä, mutta samalla se on vaalien suurin häviäjä, eli menettänyt eniten äänestäjiä kunnallisvaaleista 2008. SDP kakkosena 19,6% kannatusta, liki 500 000 äänestäjää ja samoin menetystä yli 60 000 äänen verran. Keskustakin häviää 50 000 ääntä edellisiin kunnallisvaaleihin, mutta saavuttaa kolmossijan 18,8% kannatus ja koko maassa 460 000 ääntä ja ylivoimaisesti eniten valtuustopaikkoja, eli keskustakin voi sanoa olevansa vaalien voittaja ja ykkönen. Perussuomalaiset vaalien selkeä voittaja ja ykkönen, eli eniten kannatustaan parantanut puolue, saa 12,3% ja siinä 7% kannatus ja yli 300 000 ihmistä äänesti perussuomalaisia. Ja siinä lisäystä 165 000 uutta äänestäjää edellisiin kuntavaaleihin nähden. Vihreät on saamassa 8,4% kannatuksen pientä pudotusta. Ja vihreiden kannattajia koko maassa on yli 200 000, mutta alueelliset erot todella suuria. Ja parikymmentä tuhatta ääntä on menetetty. Samaten vasemmistoliitto menettää 30 000 ääntä, saavuttaa noin 200 000 ääntä ja 8% kannatuksen pieni tappio siinä. RKP pysyttelee 4,8%, siinä parannusta 1% verran. Mutta äänissä laskettuna muutama tuhat ääntä vähemmän. Ja tässä tämä kuulostaa ristiriitaiselta, mutta äänioikeutettujen määrä on erilainen viime vaaleihin verrattuna. Kristillisdemokraatit menettää niin osuutta kuin todellisia ääniäkin, saa noin 90 000 ääntä ja 3,7% kannatuksen. Ja sitten yhteensä nuo kaikki muut, eli siellä on eduskunnan ulkopuolisia puolueita, siellä on erilaisia paikallisia liikkeitä, ryhmittymiä. Ne saavat koko maassa 2,5% kannatuksen ja noin 60 000 ääntä. Ja katsotaan, kuinka monta paikkaa niille yhteensä irtoaa. No se ei nyt tästä nopeasti aukene, mutta huomattavan pieni tuo merkitys sitten kuitenkin on.
Palataan siihen hetken kuluttua. Nyt meillä on nimittäin puhelimessa mies, joka on tuttu kaikille suomalaisille ja etenkin urheilun ystäville. Hänet tosin tunnetaan hieman paremmin nyrkkeilykehästä kuin kuntapolitiikasta, mutta nyt on auennut paikka Kirkkonummen valtuustoon SDP:n riveistä. Oikein hyvää iltaa, Amin Asikainen, ja onnittelut läpimenosta. No hyvää iltaa, kiitos paljon, että hyvää fiiliksinä. 216 ääntä, onnittelut siitä. Miten vertaisit tätä tunnetta siihen, kun on voittanut nyrkkeiluottelun? No tämä on vähän erilainen duuni ja erilainen työnsarka tässä, mutta tosi onnellinen on, että sai kumminkin tonkin verran luottamusta ihmisiltä, ja vaikka politiikka on mulle vielä aika tuntematon käsite, mutta pikkuhiljaa lähdetään opiskelemaan tätä puolta. Mikä sai lähtemään mukaan politiikkaan? No kiinnostaa ennen kaikkea nämä oman kunnon asiat. Mä oon asunut koko ikäni täällä Kirkkonummella ja nähnyt paljon täällä päätöksiä ja todella haluan olla vähän mukana päättämässä asioista. Mitkä ovat niitä keskeisimpiä asioita, joita aiot edistää siellä Kirkkonummen valtuustossa? No tietenkin mä liikutan ihmisiä. Mä haluan taata kaikille ihan vauvasta vaariin tasapuoliset liikuntamahdollisuudet. Nuorten tilanne on mun mielestä aika hälyttävä tällä hetkellä. Nuorille pitää saada virikkeitä, palveluja. Ennen kaikkea nuo asiat on lähellä, mutta ollaan tasapuolisesti ihan kaikille kuntalaisille tasapuolisia ja kaikille hyviä palveluita. Virikkeitä nuorille, onko ihan konkreettisia ideoita jo tässä vaiheessa? No kyllä mulla on ihan tuollaista niin nuorisokahvilatoimintaa ja ihan jopa nyrkkeilyä voi harkita jonkinlaisena liikunta- ja urheilumuotona ihan kuntoilutasolla, että se varmaan saisi kans ja hyvin porukkaa pois tuolta pahaa tekemästä. Aivan varmasti. Amin Asikainen, paljon kiitoksia ja vielä kerran onnittelut tuosta valtuustopaikasta. Kiitos paljon. Ja me jatkamme täältä tulosstudiosta. Pekka, nyt voisi olla hetken kuluttua sellaisen yhteenvedon aika, mutta ennen kuin mennään niihin laajempiin johtopäätöksiin, niin käydään vielä perussuomalaisten vaalivalvojaisissa. Kuitenkin perussuomalaiset näiden vaalien eniten kannatusta on lisännyt puolue. Täällä perussuomalaisten valvojaissakin alkavat soihdut sammua pikkuhiljaa, mutta vielä ollaan sen verran terävänä, että saadaan ainakin yksi haastattelu aikaiseksi. Puoluesihteeri Ossi Sandvik, 12,3 näyttää nyt tuo pylväikkö. Minkälainen maku tästä vaaliillasta teille puoluesihteerinä jää? No ei tässä kovin kallella kypäri voi olla. 8 vuotta sitten oli tulos 0,9. 4 vuotta sitten 5,4 ja nyt se on vähän toisella kymmenellä aika reippaasti, niin ei se hassumpaa kehitystä ole. Kuinka tärkeä tämä kuntavaalien läpimurto, jos nyt kaikesta huolimatta sitä voidaan sellaiseksi kutsua, niin oli perussuomalaiset, että saatte nyt jalansijaa kuntiin ja samalla varmaan puhtia tuiki tärkeään järjestötyöhön? Kyllä se tärkeä on ja nyt olemme varteenotettava kuntapuolueena myöskin ja se on sillä tavalla tärkeä ja tavoitteena oli 1000 valtuutettua, 1200 on suunnilleen tulossa. Se on merkittävä eteenpäinmeno ja nyt olemme myöskin ihan varteenotettava kuntapuolue. Millä tavoin tästä sitten lähdetään kohti eurovaaleja ja seuraavia eduskuntavaaleja? Niinpä. Tässä on 1,5 vuoden aikana käyty 3 vaalit ja edessä on aina vaalit. Et kyllä se aikanaan tulee, mutta vielä tänä iltana ei kauheasti siihen ole ehtinyt ajatella ajatukset siellä asti. Nyt on se puoluesihteerin harvinainen hengähdystauko. Tänne oli tälle illalle valmisteltu tuollainen jytkylaulu ja oli kaikenlaisia jytkyplakaateja, jotka jäivät kaappiin, mutta niitäkö tarvitaan sitten seuraavissa vaaleissa, kun ne ei tällä kertaa natsanut? Tämä on pitkäjänteistä työtä ja minä olen tottunut siihen, että vain sanakirjassa menestys tulee ennen työtä ja kovalla työllä mennään eteenpäin ja kyllä tämä ihan kohtuullisen hyvältä mielestäni näyttää. Kiitos teille. Siellähän on sloganit hyvin hallussa, sanakirjassa menestys tulee ennen työtä ainoastaan siellä. Hyvä, pidetään tämä mielessä. Laskentaprosentti lähestyy 100 ja on vaalipiirejä, joissa on tosiaan tuohon 100 jo päästy. Yksi niistä on Keski-Suomen vaalipiiri ja siirretään lähetyshetkeksi tuonne Jyväskylän studioon Virpi Kotilaiselle. Täällä muutamat asiat ovat toisin kuin valtakunnallisesti.
Se on täälläkin kuitenkin varmaa, että perussuomalaiset on suurin vaalivoittaja. Keskusta on kuitenkin suurin kuntapuolue edelleen noin neljänneksen äänisaalilla. Ja toisena ovat sitten SDP, kolmantena kokoomus ja perussuomalaiset sitten neljäntenä. Jyväskylä, jos katsellaan, niin täällä asetelmat ovat vähän toisenlaiset. Meillä SDP on suurin puolue, toiseksi suurin kokoomus, melkein tasoissa tosin keskustan kanssa paikkaluku. Keskustalla ja kokoomuksella tällä hetkellä ainakin sama, ja perussuomalaiset Jyväskylässäkin neljäntenä. Jyväskylässä kolme suurinta tasaisesti hävisivät. Täällähän paikkojakin oli nyt 8 vähemmän jaossa tuon suuren liitosvaltuuston jälkeen, joten se selittyy sillä. Täällä muuten piraattipuolue teki kovasti tuloaan kunnallispolitiikkaan, mutta äänisaalis jäi aika vaatimattomaksi. Meillä on täällä studiossa Pentti Tuomi, joka on perussuomalaisten Keski-Suomen piirin puheenjohtaja ja pitkän linjan saarijärveläinen kaupunginvaltuutettu SMP:stä perussuomalaisiin johdonmukainen linja. Pentti Tuomi, tässä on illan aikana aika paljon puhuttu nyt siitä, että Jytky jäi saavuttamatta. Miltä se kuulostaa vaalivoittajasta? No, osittain ne Jytky tuli, mutta tietysti sitä odotettiin vielä vähän isompaa kalluppienkin perusteella, mutta se nyt jäi, tämä äänestysprosentti jäi aika matalaksi, että minun mielestä se vaikutti jonkun verran perussuomalaisten kannatukseen. Jyväskylässä 55,1 ja täällä koko maakunnassa 58 ja risat, eli nukkuvat voittivat, niinkö? No kyllä se siltä näyttää, ja tuo äänestysprosentti, niin se on hälyttävän matala. Mutta jos puhutaan vielä tästä, että miksi se Jytky jäi saavuttamatta, niin mitä syitä näet? No kyllä se yksi on tämä, että niin tosiaan tämä äänestysprosentti jäi näin alhaiseksi, ja sitten Mutta se oli kaikilla sama. Niin, no kaikilla tietysti on sama, mutta se saattaa olla, että se kuitenkin vaikuttaa, niin kuin meidän kannatukseen vaikuttaa niin kuin melkein eniten. Ja olisiko se sitten vähän se vaikuttaa, että kun peloteltiin jo eiltäpäin, että perussuomalaisten kannatus, että ne jää nukkumaan, niin onko se sitten vaikuttanut? No, te olette kuitenkin vaalivoittajia täällä Keski-Suomessakin. Kyyjärveä lukuun ottamatta kaikissa kunnissa on nyt perussuomalaisia valtuutettu, ja Uuraisilla perussuomalaiset on suurin ryhmä. Se on tosin ainoa kunta, missä näin kävi. Millaista se on se perussuomalainen kuntapolitiikka? No kyllä, se perustuu siihen, että tämä yhteistyötä pyritään tekemään kaikkien kanssa, ja eikä siitä ketään suleta pois tästä yhteistyöstä. Että kyllä se, ja tämä yhteistyöhän jatkuu nyt vielä enemmän tästä eteenpäin. Mutta Timo Soini kuitenkin etukäteenkin sanoi, että nyt tulee myllerys kuntakentässä, niin miten se näkyy Keski-Suomessa vaikkapa tai kotikaupungissasi Saarijärvellä? Teillä on nyt 4 hengen ryhmä, olit siellä yksin vielä tällä kaudella. Se vaikuttaa se, että monessakin kunnassa ja saattaa olla kaupungissakin ja näissä niin tullaa perussuomalaiset vaan kieliasemaa. Ja siinä täytyy niin kuin näin isommankin puolueen ja vähän neuvotella meidän pienempien kanssa sitten, ettei pysty ihan yksipuoleisia päätöksiä tekemään. Teidän piirisihteerinne sanoi ennen vaaleja kampanjan alkumetreillä, että tavoitteena on lyödä kiilaa keskustan valta-asemaan. Keskusta piti aika lailla hyvin asemia, niin jäikö se kiila lyömättä? No ehkä siinä mielessä, että keskusta pärjäsi niin kuin näissä ihan hyvin näissä vaaliloissa nyt, että mutta kyllä sinne perussuomalaiset hyvänä kakkosena tullut. Sinä olet tosiaankin SMP-läinen ja perussuomalainen pitkän linjan tällainen. Teillä on ollut jyrkkiä ylä- ja alamäkiä, niin oletteko te nyt tulleet jäädäksenne? Miten näkisit, että miten pysyvästi olette kuntapolitiikassa? No kyllä, se nyt näyttäisi, että perussuomalaiset on tullut jäädäkseen tähän poliittiseen kenttään, ja eikä sitä nyt ole merkkiä, että se olisi hiipumassa, niin kuin sitä on sanottu tässä. Ja sen verran minä korjaan, mitä sä alussa sanoit, niin minä olen vasta ensimmäisen kauden valtuutettu, että varsinainen valtuutettu, varavaltuutettuna. Niin pitkään olet kunnallispoliittisessa. Niin, olen ollut mukana, mutta kerro vielä, että mistä ne lähimmät yhteistyökumppanit löytyvät? No, minä en nyt tässä vaiheessa vielä rupea niitä erittelemään, että kyllä se löytyy, kaikista löytyy, kun neuvotellaan. Kiitoksia. Kiitoksia.
Kiitoksia Jyväskylään. Siellä muuten Keski-Suomen vaalipiirissä äänestysprosentti oli 58,2, eli täsmälleen sama kuin tuo valtakunnallinen äänestysprosentti, kun siitä puhuttiin. Siirrytään vaalipiiriin, jossa se äänestysprosentti on hivenen alhaisempi ollut, 57,2, nimittäin mennään Kymen vaalipiiriin ja tarkemmin Lappeenrantaan. Toimittajamme Marjo Pirillä on siellä seurannut ääntenlaskentaa. Marjo. Niin, täällä Etelä-Karjalassa mikään ei varsinaisesti ole järjestynyt. Lappeenrannassa kolme suurinta kävi tiukkaa kilpaa ja SDP pitää valta-asemansa edelleen. Kokoomus on toinen ja keskusta kolmas. Perussuomalaiset kiilas neljänneksi suurimmaksi puolueeksi ohi sitoutumattomien Myöliikkeen, ja Myöliikkeen ääniharava oli muuten jääkiekkolegenda Lalli Partinen. Perussuomalaiset sai nyt oman valtuutettunsa Kymessä joka kuntaan paitsi Miehikkälään, jossa keskusta säilytti määräenemmistönsä. Samoin kävi Luumäellä ja Virolahdella, mutta Parikkalassa tuo ehdoton valta murtui. Jos siirrytään sieltä Etelä-Karjalasta sitten Kymenlaakson puolelle, Kouvolassa tapahtui iso kuntaliitos 4 vuotta sitten, nyt siellä valtuustokoko pienenee. Miten Kouvolassa kävi? No sielläkin SDP pitää ykköspaikkansa, mutta perussuomalaiset sitten rynni keskustan ohi kolmanneksi kansanedustaja Jari Lindströmin johdolla, ja kokoomus on kakkospuolueena. Sitten Kotkassa, niin siellä valta sen sijaan vaihtui. SDP menetti pitkään jatkuneen asemansa suurimpana puolueena, ja nyt on Kotkassa kokoomus ykkönen. Demarit jäi kakkoseksi ja vasemmisto kolmoseksi, ja perussuomalaiset tuplasi valtuutettujen määrä ja on nyt neljänneksi suurin puolue. Tuossa kun aiemmin illalla juttelimme puhelimessa, niin mainitsit, että siellä Kymessä on paljon myös valtakunnallisesti tunnettuja ehdokkaita. Yksi heistä tuo Ruokolahden leijona, keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kimmo Tiilikainen. Mitenkäs oppositiopoliitikon karisma puri siellä kotikylän äänestäjiin? No tietenkin Tiilikaisen karisma puree varmaan aina. Viesti on mennyt perille ja Tiilikainen oli kuntansa ääniharava ja keskusta piti entisen ykkösasemansa. Jos summataan vielä tuota Kymen aluetta, niin mikä siellä on nyt sitten kaikkein suurin uutinen tänä iltana ja huomisaamun lehdissä? Kyllä varmaan suurin uutinen on perussuomalaiset, koska kyllä se puolue kannatustaan lisäsi joka kunnassa, paitsi siis tuolla Miehikkälässä, jonne omaa edustajaa ei tullut, mutta joka ikisessä kunnassa Savitaipaleella niin perussuomalaiset on jopa toiseksi suurin puolue. Kiitoksia Marjo sinne Lappeenrantaan. Siellä siis ääntenlaskenta valmistunut ja kuten kuvaruudusta näemme, niin 99,3% koko valtakunnan äänistä on laskettu, eli lähestymme tuota 100% hitaasti, mutta varmasti. Ja aiemmin tuossa lupailimme tämmöisiä vähän jo yleisempää, isompia linjoja ja johtopäätöksiä, niin nyt voisi olla Pekka sen aika. Mitkä ovat semmoisia keskeisimpiä huomioita, mitä nyt tuloksesta voidaan sanoa? Tuossa tietysti puoluesihteerit Tujunen ja Laaninen iloitsivat siitä, että kolme suurta on jälleen palannut ja on palattu vanhoihin hyviin aikoihin, mutta se on tietysti tämä valtakunnallinen tulos, mutta tosiasiahan on se, niin kuin näissä tuloksissa, mitä me on katsottu, niin perussuomalaiset on murtautuneet nyt kunnallispolitiikkaan voimalla ja nyt sitten vaalikausi näyttää, että mitä he sillä voitollaan tekevät. Se on ratkaiseva sitten seuraavissa vaaleissa. Aivan samalla tavalla heitä katsotaan kunnissa, kun nyt tarkkaillaan eduskunnassa. Viittasit tuohon puoluesihteeri Laaniseen, keskustan puoluesihteerin. Hän asetti aika paljon toivoa siihen, että tällä olisi vaikutusta valtakunnan politiikkaan. Niin, se on hyvin ymmärrettävää. Kolme suurta ennen jakoi vallan keskenään ja nyt tähän on tullut tämmöinen häiriötekijä perussuomalaiset, että tämä kolmio on muuttunut neljöksi ja samalla nämä suhteet on muuttunut erittäin epävakaiksi. Että tilanne on vaikea hallita ja se on tietysti kolmelle suurelle epämiellyttävä tilanne. Otetaan vielä tuo kysymys, joka tässä on illan aikana ollut jo aikaisemminkin huulilla, eli vertailu toisaalta kuntavaaleihin, toisaalta eduskuntavaaleihin 2011. Etenkin hallituspuolueiden puheenjohtajat ja myös keskustan Laaninen mielellään vertasi tätä tuohon eduskuntavaalien tulokseen, kun taas perussuomalaiset ymmärrettävästi sitten kuntavaaleihin. Mihin itse vertaisit? No kyllä minun mielestä kuntavaaleja pitää verrata kuntavaaleihin, mutta tämähän on numeropeliä ja jos todella katsotaan, verrataan tätä tulosta eduskuntavaaleihin, niin siellä on pelkkää plussaa keskustalle, kokoomukselle ja SDP:lle. Ei ole sattuma, että haluat verrata juuri siihen vaaliin. Sami,
sinun näkökulmastasi keskeisimmät huomiot tuloksesta, joka alkaa olla jo, ei nyt ihan valmis, mutta melkein? Tulos muistuttaa viime eduskuntavaalien tulosta, jos katsotaan ihan noita plussia ja miinuksia, mutta todellakin perussuomalaisten kannatus nousu jäi selvästi ennakoitua pienemmäksi ja varmaan noin vaalituloksen selittämisen kannalta se on kuitenkin se mielenkiintoisin kysymys. Miksi se ei noussut sinne 15, niin kuin gallupit popasivat? Mitä nyt sanoisit, miksi? Niin, no sanotaan vielä totean gallupeista sen, että itse asiassa 3 viimeisintä viime viikolla julkaistua gallupia kyllä kaikki ennustivat puolueiden järjestyksen oikein. Ja lähinnähän siellä on kysymys nyt siitä, että keskustan ja perussuomalaisten kannatus ei mennyt kohdalleen. Ja nyt on tietysti, voi olla niin, että osa keskustalaisista oli menossa perussuomalaisten laariin ja sitten ikään kuin käänsi, tulivat kotiin, niin kuin kampanjassa pyydettiin. Se oli sillä tavalla onnistunut veto ja varmaan myös Sipilä onnistui viimeisellä viikolla vaalikeskusteluissa sillä tavalla hyvin herättämään omiaan. Aivan varmaa on se, että tämä matalaksi jäänyt äänestysprosentti on leikannut kaikkein eniten perussuomalaisten kannatusta. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä esimerkiksi sosiaalidemokraattien kannatus tähän äänestysprosenttiin nähden on kyllä todella hyvä. Hekin pikkasen vielä petrasivat viimeisimmistä gallupeista. Kyllä mulla semmoinen yleiskäsitys on, että tässä tämä kampanja ei onnistunut aktivoimaan näitä tyypillisesti passiivisia väestöryhmiä. Se me näemme tästä äänestysprosentin laskusta -3 prosenttiyksikköä. Ja perussuomalaisten kannalta, jos verrataan viime eduskuntavaaleja, niin kyllä tilanne oli ihan toinen. Siellä oli monenlaista nostetta, oli tämä Gallup-noste, monet teemat puhuivat puolestaan, oli uusia maahanmuuttokritiikki ja muut tämmöiset asiat. Perussuomalaisilta puuttui ikään kuin tämmöinen niin kuin taustatuki, selkänoja monissa asioissa, mitä heillä oli eduskuntavaaleissa. Asiat ei myöskään ollut enää uusia samalla tavalla. Ja noin yksi asia, jonka haluaisin vielä nostaa esille, on se, että voi olla myös niin, että kuntavaaleissa on vaikeampi murtautua sisään, koska tämmöisen populistisen puolueen, jolla on vahva henkilökarisma ja vahva johtajuus. Koska kunnallisvaaleissa äänestetään niin voimakkaasti kuitenkin henkilöitä, tuttuja ehdokkaita. Perussuomalaisilla oli nyt paljon ehdokkaita, mutta oli myös ylivoimaisesti eniten sellaisia ehdokkaita, jotka eivät olleet tuttuja ihmisiä. Tässä tulee oikeastaan siihen ydinkysymykseen, että ovatko nämä kuntavaalit enemmän puolue- vai henkilövaalit? Ja meillä on tästä kyllä tutkimustietoa, että kyllä meillä eduskuntavaaleissa kysytään ihmisiltä, että painotitteko ensisijassa puolueettavaa ehdokasta, niin se on suurin piirtein 50-50. Mutta me tiedetään viime eduskuntavaaleista, että perussuomalaisten äänestäjistä valtaenemmistö painotti puoluetta. Ja siellä näkyy juuri tämä puolueen johtajan merkitys. Ja mulla on semmoinen käsitys, että ainakin sellainen teoria, oletus tässä, että henki tässä kuntavaaleissa, niin tämä puoluejohtajan merkitys, sillä on tietysti suuri merkitys, mutta sitten kun ruvetaan tekemään äänestyspäätöstä, niin siellä ei samalla tavalla enää äänestetä sitä puoluetta, koska siellä on kysymys myös sen yksittäisen kunnan paikallisista asioista. Eduskuntavaaleissa on kysymys aina kuitenkin niistä valtakunnallisista teemoista, mitä puoluejohtaja sitten johtaa. Eli selkeästi enemmän henkilövaalit. Pekka, kommentti tähän. Oletko samaa mieltä? Tämä vahvistuu muissakin tutkimuksissa, että perussuomalaiset on nimenomaan niitä äänestäjiä, jotka äänestää puoluetta, ei niinkään sitä ehdokasta. Ja sen mä vielä sanoisin, että tämä tulos heijastaa sitä, että eduskuntavaaleissa se jytky oli voimakas. Ja tämä on tavallaan niin kuin sen jälkimaininki, joka menee niin kuin omalla painollaan ja vähän samalla teemalla, että nyt murretaan se vanha valta. Joo. Mutta sitten kun ne ehdokkaat oli siellä, niin ne kaikki eivät vaan kerta kaikkiaan vakuuttaneet ja se saattoi myös passivoida äänestäjiä. Vaikka nämä ovat luonteeltaan erilaiset vaalit kuin eduskuntavaalit, niin kyllähän tämä herättää sen suuren kysymyksen, että onko se perussuomalaisten nousukiito taittunut kokonaisuudessaan? Niin. Mä sanoisin näin, että sen me näemme kyllä vasta nyt niin kuin tulevissa parissa vaaleissa, että Soinihan tässä on jo uhosi vaali-illan aikana, että eurovaaleissa näytetään sitten, ja kieltämättä perussuomalaisten teemat kyllä sopivat eurovaaleihin paremmin kuin paikallisvaaleihin. Ja tuo eurovaalikeskustajien eurokritiikki, sehän loisti poissaolollaan viimeiset viikot, ja kuten nyt historiasta tiedämme, niin se viimeisten viikkojen, ennen vaalia olevien viikkojen agenda määrittää aika paljon tuota kyllä äänestyspäätöstä. Joo. Yksi pointti vielä, joka pitäisi nostaa esille varmasti tässä, on tämä vaaliväsymys. Meillä oli 2000 jonka Urpilainen muuten nosti. Meillä oli 2000 kuntavaaleissa oikeastaan samanlainen tilanne, että 99 käytiin eduskuntavaalit, europarlamenttivaalit, 2000 alussa presidentinvaalit ja sitten vielä kuntavaalit. Ja silloinhan puhuttiin paljon siitä, että kun äänestysprosenttikin putosi 56 muistaakseni, ja joka oli todella vielä tätäkin alhaisempi, mitä nyt koettiin, että se olisi ollut nimenomaan tämä vaaliväsymys,
joka siellä sitten vaikutti. Ainakin se aina vaikuttaa sillä tavalla, että kyllä puolueilla ihan noin sanotaan vaalityön tekemisen ja sitten ihan kampanjan resurssien kannalta on tietysti sanotaan, että siellä alkaa olemaan Matti kukkarossa, jos käydään 3-4 vaalit peräkkäin. Ja kyllä näissä vaaleissa erityisesti minun mielestä näkyy myös tämä, että ei kaikilla puolueilla ja ehdokkailla ollut varaa tehdä ihan samantasoisia kampanjoita mitä aikaisemmin. Kyllä tällainenkin vaikuttaa äänestysprosentteihin. Tietysti näitä on nyt vaikea tältä istumalta sanoa, että kuinka paljon. Käydään tässä vaiheessa katsomassa ja kuuntelemassa, että ovatko nämä teemat olleet esillä tuolla verkkokeskustelussa. Kyllä, juuri tästä väsymyksestä sosiaalisessa mediassa ja Yle Uutisten suoralinjan sivustollakin puhutaan. Ja siellä oikeastaan naureskellaan, että vaikka tämä äänestysprosentti nyt on niin surkea, niin kyllä ainakin puolueet osaavat kääntää tämän tappion nyt kovin hyvin voitoksi. Muun muassa Jari Lehtosaaren mielestä on juuri tämä mielenkiintoista seurattavaa, kuinka monella eri tavalla tämä tappio saadaan hyvin päin käännettyä. Kykyjykä muistuttaa suoraan Jyrkiä, eli Kataista, että teillä on noin viidesosa kansasta takananne, ei enempää, älä tee johtopäätöksiä, jos et osaa laskea. Ja Kari Rajalan mielestä oikeista puolueista ainoastaan perussuomalaiset on se oikea vaalivoittaja ja nukkuvien puolue on suurin voittaja oikeasti ja demokratia sitten taas suurin häviäjä. Antti Alakynni toivoisi, että puhuttaisiin nyt äänestystulosten vaikutuksista kuntiin, eikä vain vertailtaisi puolueita toisiinsa. Tässä toivottavasti. Hyvä huomio. Tietysti se on näin valtakunnallisesti haastavaa puhua vaikutuksista kuntiin, koska siellä on niin paljon paikallisia teemoja ja aiheita, mutta Pekka, voidaanko jotakin yleisesti sanoa? Puhuit aikaisemmin tuosta stabiilin kolmion muuttumisesta epävakaaksi neliöksi. Mitä se voisi käytännössä tarkoittaa? No se tarkoittaa varmaan sitä, että tullaan näkemään uusia liittoumia. Jollakin tavalla se valta siellä kuitenkin jaetaan ja joku porukka sitä kuntaa rupeaa johtamaan ja perussuomalaiset on nyt tullut sinne mukaan. Minä luulen, että jos niin sanotut vanhat valtaryhmittymät ryhtyy hylkimään tätä perussuomalaisten blokkia, niin se sitten kostautuu seuraavissa vaaleissa. Että kyllä he varmaan nyt mukaan tulevat ja se on heidän vastuullaan nyt näyttää, että he pystyvät sen homma hoitamaan. Tuossa Sami aloitti oikeastaan keskustelua näistä äänestyspäätökseen vaikuttavista tekijöistä. Mitä sanoisit omasta näkökulmastasi? No sitäkinhän on tutkimuksella selvitetty ja ennen vaaleja ihmiset vastasivat, että nimenomaan sosiaali- ja terveyspalvelut on ollut tärkeitä ihmisille juuri siellä paikan päällä, että miten ne järjestetään. Ja oikeastaan vaan perussuomalaiset oli sitä mieltä tai heidän kannattajansa, että nämä EU-kysymykset olisi ollut jotenkin relevantteja tässä vaalissa. Jotenkin tuntuu, että se perussuomalainen ydinkannattajakunta vastaa juuri niin kuin Soini sinne kenttään huutaa. Ja perussuomalaiset ovat kuitenkin nousseet kaikissa vaalipiireissä enemmän tai vähemmän. Katsotaan kuinka paljon he ovat nousseet Pirkanmaalla, siellä Tampereella toimittajamme Ulla Meriläinen. Ulla, mikä tilanne on siellä Pirkanmaan vaalipiirissä? No täällä varsinkin Tampereella vaalien tuloslaskenta on ollut varsinainen jännitysnäytelmä alkuillasta. Alkuillasta näytti siltä, että valta Tampereella vaihtuu, että sosiaalidemokraatit vievät paikan kokoomukselta, mutta niin ei kuitenkaan käynyt. Kokoomus saa 17 ja sosiaalidemokraatit 16 paikkaa Tampereelta. Muuten Pirkanmaalla sosiaalidemokraatit pärjäsivät oikeastaan yllättävän hyvin. Saivat 23,5% äänistä ja lisäsivät 2,3% ääniosuuttaan koko Pirkanmaalla. Ja ehkä mielenkiintoista on se, että Tampereen muutamissa naapurikunnissa perussuomalaisten menestys oli paljon parempi kuin valtakunnallisesti keskimäärin. Esimerkiksi Ylöjärvellä perussuomalaisten kannatus nousi peräti 15,3% ja Ruovedellä lähes 20%. Ja Kihniössä perussuomalaiset ovat nyt suurin valtuustoryhmä ja Kihniössä myös äänestysprosentti oli komea siellä. Urnilla kävi nippanappa alle 70 eli 69,9% äänioikeutetuista. Se on huima prosentti. Ja jos hiukan palataan tuohon Tampereeseen, joka siellä on maakuntakeskuksena, niin suuri kysymys siellä on ollut ennen vaaleja, että kenestä tulee Tampereen seuraava pormestari? Tässähän tavallaan käytiin siellä myös vähän tällaisia pormestarivaaleja. No näin on, ja nimeä en uskalla sanoa, mutta se on selvää, että suurin puolue, eli kokoomus, aloittaa varmaan jo heti huomenna pormestarikustelut. Ja
Ja vaikka täällä tosiaan suurimmat puolueet sopivat yhteisellä sopimuksella, että ei nimetä ennen vaaleja omia pormestariehdokkaitaan, niin noista kokoomuslaisista uskallan ehkä mainita kaksi mahdollista pormestaria, eli valtiosihteeri Anna-Kaisa Ikonen ja kansanedustaja Harri Jaskari. He molemmat ovat ilmoittaneet kiinnostuksensa mahdolliseen pormestaripestiin. Sen sijaan tuolla naapurikunnassa Pirkkalassa, jossa myös valitaan pormestari, siellä tilanne on hyvin selvä. Pirkkalan pormestariksi on nousemassa kokoomuksen Hannu Routamaa. Kiitoksia Ulla. Ja tuosta aikataulusta ehkä vielä sen verran tamperelaisille, että siellä virallisesti valtuusto valitsee tuon pormestarin sitten joulukuussa ja pormestari astuu työhönsä sitten vuoden vaihteessa, kun uusi valtuustokin aloittaa sitten ja se on 4 vuoden palkallinen luottamustoimi, että sekään ei ole virka. Mutta me jatkamme Pirkanmaalta ja Tampereelta, jatkamme Ouluun, Oulun vaalipiirissä. Erityisen kiinnostavaa on ollut tuo näiden vaalien suuriin kuntaliitos, joka vuodenvaihteessa tapahtuu. Siellä nykyinen Oulun kaupunki kasvaa aika rajustikin, tulee 5 kunnan kuntaliitos ja Oulun kaupungista tulee muuten Suomen 5. suurin kaupunki, 190 000 ihmistä siellä. Ja Oulussa on toimittajamme Riikka Oosi. Riikka, miltä tämä Oulun uusi valtuusto näyttää? No hieman on laskenta vielä meillä täällä Oulussa kesken, mutta tähän 5 kunnan yhteiseen valtuustoonhan haki yli 600 ehdokasta, mutta vain 67 heistä sai paikan. Tällä hetkellä näyttää siltä, että valtasuhteet ovat säilyneet kuntaliitoksesta huolimatta aika lailla samoina verrattuna näihin 5 vanhaan valtuustoon. Kärkinelikko ei muuttunut, vaan suurin puolue on täällä edelleen keskusta. Seuraavana tulee kokoomus, 3. vasemmisto ja sen jälkeen SDP. Perussuomalaiset Siri-Vihreitten edelle ollen nyt Uuden Oulun 5. suurin puolue. Ja alun perin näissä liitoskunnissa pelättiin vähän sitä, kuinka monta ehdokasta niistä pääsee läpi vai päätetäänkö näistä Uuden Oulun asioista vanhojen oululaisten voimin. Nyt näyttää kuitenkin siltä, että lähes 1/3 Uuden Oulun valtuutetuista on liitoskunnista. Tästä voisi vetää sen johtopäätöksen, että ehdokasmäärien rankka karsinta liitoskunnissa tuotti tulosta. Äänet keskitettiin omille ehdokkaille, jotka myös pääsivät läpi. Äänestysintohan täällä Oulussa jäi kyllä todella alhaiseksi. Äänestysprosentti jäi vain 53,7%. Siellä Riikka, siellä Oulun vaalipiirissä toteutuu vuoden alusta toinenkin kuntaliitos, kun Raahe ja Vihanti yhdistyvät. Millainen valtuusto sinne saatiin? No tähän uuteen Raahen kaupunkiin valittiin 43-paikkainen valtuusto ja näyttää siltä, että entiset valtapuolueet ovat sielläkin pystyneet pitämään pintansa näissä vaaleissa, sillä keskusta, vasemmisto ja demarit keräsivät siellä eniten paikkoja. Perussuomalaiset kuitenkin nousi Raahessa 4. suurimmaksi puolueeksi yltäen kokoomuksen edelle ja lisäten paikkoja näin 1-4. Näissä Raahen liitosvaaleissa liitoskunta Vihanti näytti pärjäävän vähän huonommin kuin liitoskunnat Oulussa, sillä Vihannissa saatiin 7 paikkaa uuteen yhteisvaltuustoon. Riikka, kiitoksia sinne Ouluun, Oulun vaalipiiriin. Me jatkamme täältä Uudeltamaalta, nimittäin myös Uudenmaan vaalipiirin tulos on valmistunut ja se on Matilla. Yhdistetään toimittajallemme Matti Röngelle. Niin, Uudenmaan tilanne. Tällä on laskettu 100%, äänestysprosentti 57. Kokoomus, koko Uudellamaalla suurin, 100 000 ääntä. Ja SDP, 19,8%, kannatusta ja yli 80 000 ääntä. Perussuomalaiset voitti täällä 20 000 ääntä, mutta jää koko maan katsannossa. Tai saa tuon 12,3%. Ja siinä voittoa lähes 5%. Vihreät Uudellamaalla suhteellisen vahva, eli 11,9% kannatusta ja lisäsi kannatustaan Uudellamaalla edellisistä kuntavaaleista. Ja pari huomiota. Uudellamaalla tietenkin noissa ehdokkaissa on paljon valtakunnan kärkipoliitikkoja. Timo Soini oli ääniharva Uudellamaalla, 5 500 ääntä. Maria Guzenina Richardson ja Carl Haglund saivat 3 000 äänen pintaan, sanoten Antti Lindman sitten Vantaalla. Ja kerrotaan nyt sekin, että kohudosentti Juhan Beckman Suomen työväenpuolue sai 40 ääntä Espoossa eikä päässyt läpi. Niin, tuossa on muuten ääniharavia nyt koko maassakin. Voidaan katsoa sitäkin. Se on tietyllä tavalla kiinnostavaa, vaikka Helsingistä joitain ääniä vielä puuttuu. Koko maan ääniharava
Jan Vapaavuori kokoomuksesta, ja tuo kärkihän on todellakin helsinkiläisiä. Paavo Arhinmäki, kova tulos kuntavaaleissa. Jussi Halla-aho kolmosena, ja hän sai enemmän ääniä kuin Timo Soini, mutta toki Halla-aho oli ehdolla Helsingissä ja Soini Espoossa. Osmo Soininvaara, edelleen kuntavaaleissa kova nimi, Eero Heinäluoma, puhemies, seuraavana, ja sitten Pentti Arajärvi, eli eduskunnan ulkopuolelta kärki nimiä. Toki politiikasta pitkään tuttu myös Pentti Arajärvi. Ja Maria Gurzén, Nina Richardson ja Karl Haglund ja Jaana Pelkonen, valtakunnan kymppi. Siinä ääniharavat ja kaikki nämä tiedot, ja runsaasti muuta löytyy sieltä netistä yle.fi-sivuilta. Ja sen verran mielenkiintoinen oli tuo ääniharava taulukko, että ennen kuin mennään Hämeen vaalipiiriin, niin Pekka, lyhyt kommentti. Siis 10 joukossa on vain 2 sellaista, jotka ei kuulu eduskuntaan. Haglund tietysti, ja hän varmasti on vaaleissa, ja sitten Arajärvi, ja jotenkin valistunut veikkaus on, että hänet nähdään kyllä seuraavissa eduskuntavaaleissa. Ja se, mikä oli silmiinpistävää tai on tästä taulukosta, että tuo Timo Soinin äänimäärä kuntavaaleihin 2008 verrattuna tiputusta melkein 2700 ääntä. Mitä se tarkoittaa? Se on hyvin kiinnostavaa. Osmo Soininvaara olikin aikaisemmin haastattelussa. Hän sanoi, että hän ei paljon kampanjoinut, mutta Soini on ollut paljon julkisuudessa. Tästä riittää spekuloitavaa. Nyt menemme sinne Hämeen vaalipiiriin. Lahdessa toimittajamme Tapio Enlund. Miltäs vaalien tulos näyttää siellä Hämeessä? No koko niin kuin vaalipiirin alueella kokoomus ja keskusta, nämä selkeät valtapuolueet Hämeessä, on molemmat olleet niin kuin melkoisia häviäjiä. Kokoomus on menettänyt ääniä 5600 ja STP vielä enemmän 6800. Mutta sitten jos katsotaan niin kun tätä Lahtea, missä mä nyt erityisesti vaikutan, niin täällä myöskin kokoomus ja STP ovat niin kun häviäjiä valtuustopaikoista. Kokoomus on menettänyt 2 ja STP 1 paikan. Ja nyt molemmilla puolueilla on Lahden valtuustossa 18 paikkaa. Perussuomalaiset on Lahdessa selkeä vaalivoittaja. 6 paikkaa on tullut lisää ja puolueen paikkamäärä Lahden valtuustossa on nyt 9. Eli toi perussuomalaisten osalta osui aika lailla niin kuin siihen haarukkaan, mitä puolue etukäteen ennen vaaleja täällä arvioi, että pyrkii kolminkertaistamaan paikkamääränsä Lahden valtuustoon. Ja se kyllä niin kuin tuotti tulosta. Tapio, toinen suuri kaupunki siellä vaalipiirissä on Hämeenlinna, ja se on sikäli mielenkiintoinen kaupunki, että siellä SDP:n ja kokoomuksen valta-asemaa yrittivät muut puolueet sitten yhteistuumin oikein horjuttaa. Miten se horjutusyritys onnistui Hämeenlinnassa? No kyllä se näyttää onnistuneen koko lailla hyvin, että siellä SDP ja kokoomus on menettänyt yhteensä 6 paikkaa, eli molemmat puolueet 3 paikkaa. No Hämeenlinnassa tulosten laskenta on vielä jossain määrin kesken, mutta että jos tuo nyt säilyy tuonne loppuun saakka, niin on nyt laskettu 94,3%, niin todellakin niin kuin tämän perussuomalaisten, keskustan, vihreiden, vasemmistoliiton ja kristillisdemokraattien koalitio olisi pystynyt horjuttamaan STP ja kokoomuksen valtaa. Mitä se käytännössä tarkoittaa hämeenlinnalaisten kannalta? No kai tämän vaalituloksen voi niin kuin tulkita jonkunlaiseksi tyytymättömyydeksi niin kuin hoitaa valtuustossa esimerkiksi taloutta siihen tapaan, kun STP ja kokoomus on tähän saakka hoitanut. Että johtaako se sitten jonkunlaiseen uudenlaiseen käyttäytymistapaan, niin senhän niin kuin näyttää tulevaisuus, kun tässä on kysymys kuitenkin niin kuin tämmöisestä teknisestä vaaliliitosta, että perussuomalaiset, keskusta, vihreät, vasemmistoliitto ja kristillisdemokraatit, niin ne on 25 paikkaa, kun kokoomukselle esimerkiksi on 17 paikkaa. Että kyllä he yhdessä toimiessaan voi niin kuin vaikuttaa hyvinkin paljon. Ja sen sitten tuleva valtuustokausi näyttää. Tapio Enlund, kiitoksia sinne Lahteen näistä tiedoista. Ja nyt Helsingin tulokseen. Matti. Niin, Helsingistä puuttuu vielä pikkuisen ääniä, mutta puolueiden järjestykset ja äänisaalit ovat kyllä varsin tarkasti jo tiedossa. Helsingin äänestysprosentti 57,2, ja kokoomus, suurin puolue, sai täältä 75 000
lähes 76 000 ääntä, mutta menetti yli 5 000 ääntä. Ääniosuus siis 26,8%. Vihreät kiri Helsingissä selkeäksi kakkoseksi. Menetti aavistuksen verran, pari yli 1000 ääntä, mutta saavutti 22,4% kannatuksen. SDP kolmossijalla 16,8% kannatusta ja siinä pientä tappiota. Vasemmistoliitto teki Paavo Arhinmäen johdolla Helsingissä varsin komean tuloksen, eli nosti kannatusta lähes 2% ja sai 10% kannatuksen. Ja perussuomalaiset 9,4% Helsingissä, eli ei ole perussuomalaisten vahvinta aluetta, mutta voittoa tuli täälläkin ja yli 11 000 uutta äänestäjää, lähes 12 000 uutta äänestäjää perussuomalaisille. RKP aika lailla ennallaan, keskusta pientä tappiota ja kristillisdemokraatit pientä tappiota ja Suomen kommunistinenkin puolue pinnisti täällä Yrjö Hakasen johdolla valtuustoon saakka. Nyt on äänten lasku sellainen, että 99,7% on laskettu ja alkaa olla näiden loppuyhteenvetojen ja kiitosten aika. Aloitetaan Pekasta. Pienet tiivistykset tähän loppuun pähkinänkuoressa. Mitä jäi käteen? Ei tullut isoa jytkyä, mutta tuli jytkynen ja perussuomalaiset on tulleet kunnallispolitiikkaa voimalla mukaan. Hyvä, kiitoksia. Sami. Äänestysprosentti, -3% oli kyllä suuri pettymys ja tässä on paljon miettimistä. Kiitoksia. Ja tulkinta, spekulaatiot, johtopäätökset, syyt ja seuraukset, niitä jatketaan sitten aamu-tv:ssä huomisaamuna ja varmasti vielä monta päivää tästä eteenpäin. Nyt kiitoksia meidän studiojoukkueellemme, studiotiimillemme, kiitoksia myös teille. Hyvät katsojat ja ennen kaikkea tietenkin paljon onnea ja voimia sitten näille uusille valtuutetuille, teille, jotka aloitatte työnne valtuustoissa vuodenvaihteessa. Matti. Ei muuta kuin hyvää yötä. Tulostudio vaikenee vähäksi aikaa. Näkemiin.